No niin, hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat. Tervetuloa Dystopian pariin. Täällä taas tuttu tiimi, Tommi ja Jenni. Ja vieraana meillä on Tere Sammallahti. Tervehys. Haluatko kertoa itsestäsi jotain? Jos on pakko. Ei ole pakko. Mä oon ihan tavallinen pulliainen, mutta tietenkin niin kuin pesservisseri ja kaikkien alojen erikoisasiantuntija, mutta varmaan suuri osa somekansasta tuntee mut tuolta YouTuben vlogien kautta ja sitten puheenvuoro- ja blogbookin blogien kautta. On tämmönen harrastelijapoliitikko ja yhteiskunnallinen kommentaattori. No niin, siinä tulikin sitten pähkinänkuoressa, että semmoiset, jotka ei vielä tiedä, kuka tehdään. Ja olit myös kunnallisvaaleihin lähdössä. Anteeksi, nyt en kuulu. Että kunnallisvaaleihin olit myös lähdössä. Joo, no kyllä. Olen kokoomuksen listalta näissä vaaleissa Espoossa eholla kunnanvaltuustoa. Ja en tiedä, tarviiko siitä sen enempää. Varmaan tuun sitten avaamaan noita omia harvoja vaaliteemoja myöhemmin todennäköisesti julkisen kautta. Joo, sullahan on, niin kuin, sähän on tehnyt näitä vlogeja. Suosittuja. No suosittuja. Että ei, sanotaan näin, että en ole vielä päivätoista irtisanautunut, mutta ehkä se homma siinä pikkuhiljaa kasvaa. Että nollastahan kaikki tietysti aloittaa ja tuntuu vähän siltä, että Suomesta puuttuu semmoinen poliittinen YouTube-kulttuuri. Ja itse kun olen katsellut tämmöisiä Jacqueline Glennin ja Amazing Atheistin Blair Whitein tyyppisiä niin kuin mun mielestä kohtuullisen sisällöllisesti laadukkaita vlogeja, niin mietin sitten jossain vaiheessa, että ehkä Suomessakin kaivattaisiin tämmöinen poliittinen YouTubettaja-skene, että aika paljon lifestylea löytyy kyllä joka kulmalta, mutta politiikkaa sen verran vähemmän. Ja nyt on tietenkin ihan ilahuttavasti tuntuu noita kanavia tupsahtelevan tuonne YouTube-skeneen. Joo, kyllä niitä pikkuhiljaa alkaa tulla. Meillähän tulee tänne Suomeen aina kaikki nämä jutut vähän viiveellä. Kyllähän ne tulee sitten tulee pikkuhiljaa. Et tässä ollaan sitten uran uurtajia, jotka tehdään näitä live-lähetyksiä. Niin kyllä, lykkätil vaan kaikille. Näistäkin tulee. Joo, eli meillä olisi tänään pääaiheena, meillä on muitakin aiheita, mutta pääaiheena käsiteltäisiin onko olemassa käänteistä rasismia ja seksismiä? Ja tämä ideahan tuli tästä, kun on ollut nyt, kun tämä Princess Nokia-räppäri kävi Suomessa ja laittoi yhden biisin aikana yleisönsä intersektionaaliseen järjestykseen. Eli niin sanotut etuoikeutetut joutuvat mennä takariviin, eli valkoihoset ja miehet ja tämmöiset uhrit pääsi eturiviin. Ja tämähän on kuvaa niinku tämmöistä niinku, sosiaalisen oikeuden tätä käytäntöä tosi paljon, niinku, että periaatteessa oikeuksia tämmöisille, siis niinku sen identiteetin perusteella sukupuolen, ihon värin tai seksuaalisen suuntautumisen. Ja niin, tästä niinku, mitä mieltä Tere on niinku tämmöisestä intersektionaalisesta järjestelmästä? Mitähän sitä on kauniisti sanoa? Siis, totta kai tämmöinen sosiokulttuurinen tutkimus ja uudet sosiaaliset trendit on niinku vääjäämättömiä ja on hyvä, että tietysti tarkastellaan asioita. Sitten vaikka näiden ihmisryhmien etuoikeuksien ja kautta, ja tietysti on tärkeää taistella syrjintää vastaan sinällään, mutta musta jotenkin tuntuu, tai siis, että tämähän nyt on pitkään ollut tulossa Suomeen tämä niin sanottu intersektionaalisen feminismin trendi tai kolmannen aallon feminismin trendi, että niin kuin tuossa jo puhuttiin, niin kaikki tulee vähän viiveellä tietysti Suomeen, mutta tuolla Rapakon toisella puolella tuolla Pohjois-Amerikassa, niin tämähän on ollut aika pitkään jo pinnalla ja siellä tämä intersektionaalisen feminismin, kolmannen aallon feminismin trendi on kasvamassa koko ajan. Se on saavuttanut aika isot
isot mittasuhteet, ja siksi ei ole ihme, että se tota, nyt sitten näkyy täällä Suomessakin. Ja tämä tietysti linkittyy täysin tämä Princess Nokian tempaus tähän eturyhmäajatteluun. Tavallaan, että, tai siis, mitä se nyt kauniisti sanoisi, kun mun mielestä on todella outoa, että feminismi on pyrkinyt purkamaan tämmöisen stereotypisoinnin yleistämisen, etnisiin demografeihin kohdistuvan yleistämisen ja syrjimisen niin sanottuja rakenteita. Mutta sitten kun puhutaan tästä intersektionaalisesta järjestyksestä tai näistä etuoikeuksien, tämä on tämmöisen tavallaan niin kuin uhripisteiden laskemista, että ja jossa sitten niin kuin päästään tähän, että valkoiset miehet on se jonkinlainen niin kuin globaalin vapaamuurari, salaliitto, illuminatin niin kuin se kärki, että sitten miehiä rangaistaan kollektiivisesti, valkoisia miehiä siitä, että ne on tilastollisesti tavallaan etuoikeutettuja. Se mua niin kuin ihmetyttää, että monissa muissa asioissa sanotaan, että ei saa syrjiä maahanmuuttajia, ei saa yleistää maahanmuuttajia. Semmoinen, niin kuin, jos joku sanoo, joku poliitikko vaikka, että maahanmuuttajat raiskaa, niin se luonnollisesti tuomitaan niin kuin laajasti, ja se on täysin typerä niin kuin lause, koska siinä ei ole mitään sisältöä sen muuten kuin se yleistys. Mutta sitten miehistä voidaan ja valkoisista voidaan tehdä tämmöisiä samanlaisia, että miehet on etuoikeutettuja ja valkoiset on etuoikeutettuja, ja sen takia nyt intersektionaalisen feminismin nimissä heidät täytyy työntää takariviin, jotta he oppisivat oman paikkansa tässä yhteiskunnassa. Se on mun mielestä erikoista tässä. Joo, ja sitten toi uhripyramidi, niin se on myös vähän jännä, että siinä mun kokemuksen mukaan isoimpina uhreina on muslimimiehet. Ne ovat niin kuin kaikista eniten niin kuin syrjittyjä ja rasismin uhreja. Sitten taas musliminaiset ei ole päässyt tuohon pyramidiin ollenkaan mukaan, vaan että musliminaisia ei ole olemassakaan. Niin mä en tiedä, onko tästä niin kuin luotu minkäänlaista visuaalista esitystä sen suhteen, että kenellä, millä demografilla näitä uhripisteitä on enemmän ja kenellä sitten vähemmän. Että muistan ainakin, että BuzzFeed.com julkaisi jonkinlaisen tämmöisen etuoikeusmittarin tai tämmöisen niin kuin testin, millä voi tuota, jokainen tarkastaa omat etuoikeuspisteensä ja sitten niiden perusteella ilmeisesti asettuu jonkinlaiselle janalle. Ja taas itse asiassa Hesarikin julkaista muutamia kuukausia sitten samantyyppisen jutun, mutta se on todellakin jännää, että kun puhutaan länsimaista yleisesti tai vaikka Suomesta, niin täällä on tietyt niin kuin etniset vähemmistöt, jotka pitää tätä niin kuin uhripistelaskurin kärkisijaa ja mä en ymmärrä, että miten näitä niin kuin lasketaan näitä. Ne ei tunnu yleisesti ottaen perustuvan millekään niin kuin millekään datalle tai millekään semmoiselle mittarille, vaan oikeastaan subjektiiviselle käsitykselle siitä, että minkälaiset olot kullakin ihmisryhmällä tässä yhteiskunnassa on. Joo, ja se on mielenkiintoista se, että kun siinähän oikeastaan se koko uhrius, kun se liitetään pelkästään niihin identiteetteihin, niin jos haluttaisiin vähentää sitä syrjintää, niin tämähän on ihan älytöntä, että ihmiset niin kuin leimataan jonkun täysin pinnallisen ulkoisen asian takia synnynnäisesti uhreiksi tai etuoikeutetuiksi. Ja sehän on semmoista, niin kuin, siis siinä unohdetaan täysin kaikki yksilölliset erot. Ja totta kai välillä voi ja pitääkin yleistää, mutta niin kuin, siis se on ihan älytöntä, että periaatteessa opetetaan tietyille ryhmille, että koska sinä olet syntynyt naiseksi tai sinä olet syntynyt ruskeaksi ihmiseksi, sinä olet syntyjään jollain tavalla uhri ja voit syyttää, niin kuin, aina kun kaikki menee elämässä pilalle tai jos ei onnistu jossain, niin voi syyttää sitä rasistista ja seksististä yhteiskuntaa kaikista omista ongelmistaan. Ja semmoinen, niin kuin, että mun mielestä on tosi ongelmallista, että nämä intersektionaalifeministit, niin kuin, ne asentaa sitä uhrimentaliteettia näihin
ryhmiin. Ja sitten jotkut varmaan niin silleen ottaakin sen, että ahaa, että mä olenkin uhri, että tällä saa tämmöisiä kivoja etuoikeuksia kerjätä ja tällä mä saan niin kuin pääsen välttämään vastuuta ja niin päin pois. No, tämä on varmaan, tai kuvittelisin, että olet siinä mielessä kyllä oikeassa, tai silleen hyvillä jäljillä, että intersektionaalinen feminismi, tai oikeastaan tämä paradigma, mitä he käyttää näiden uhridemografian suhteen, niin se on hirvittävän houkutteleva. Että totta kai, jos sulle luvataan eri oikeuksia tässä yhteiskunnassa sen perusteella, että sä oot sattunut syntyyn naiseksi esimerkiksi, niin onhan siinä nyt hirvittävät kannustimet naisilla hypätä siihen kelkkaan ja sanoa, että totta kai mä oon uhri, antakaa mulle jotakin enemmän, antakaa mulle ohituskaista tässä yhteiskunnassa. Ja onneksi suuri osa naisista ei ole siihen kelkkaan hypännyt, ainakaan mun empiirisen kokemuksen mukaan, mutta näyttää, että se trendi on kuitenkin vahvistumassa koko ajan. Ja mä haluaisin kommentoida samoin, kun tässä puhuttiin tästä, että voiko olla käänteisesti, mä nyt en tiedä löydänkö mä sen, mutta tästä käänteisestä rasismista ja seksismistä, niin mua tavallaan ärsyttää se, että feminismi on kummunut kuitenkin niin kuin liberalismista, vapausaatteesta, ja se on reilun vuosisadan aikana taantunut tämmöiseksi kummalliseksi niin kuin sekasikioksi, joka yrittää vastustaa syrjintää, yleistämistä, stereotypisointia, yleistämällä, syrjimällä ja stereotypisoimalla. Ja sama homma on nyt tässä seksismissä ja rasismissa. Ja kun meillä on tolkutettu pitkään, että rasismi on väärin ja seksismi on väärin, ja niinhän ne onkin, totta kai. Mutta sitten kuitenkin miehiä kohtaan voi olla seksisti, voi sanoa, että miehillä on tämmöisiä ja tämmöisiä etuoikeuksia, voi tehdä tämmöisiä yleistyksiä, ja sitten kaikkia miehiä voi kollektiivisesti rangaista siitä, tai vaihtoehtoisesti voi muita demografeja nostaa jalustalle sen takia, että miehillä on kollektiivisesti asiat jotenkin mukaan paremmin. Ja sama homma on sen rasismin kanssa, että se on mun mielestä niin täysin absurdi väite, ettei valkoista ihmistä kohtaan voi olla rasisti. Totta kai voi olla. Rasismin määritelmää, sen termin sisältöön ei millään tavalla liity minkäänlaista ennakko-oletusta rasistin ihonväristä tai rasismin kohteen ihonväristä. Ja tämä mua häirittää tässä intersektionaalisen feminismin doktriinissa, että tämmöiset niin kuin vakiintuneet termit koitetaan kääntää täysin päälaelleen, jotta ne sopisi siihen omaan narratiiviin, jossa kaikki naiset on uhreja, kaikki etniset vähemmistöt on uhreja ja näin poispäin. Joo, ja just se, niin kuin, että mun mielestä ylipäätänsä puhutaan käänteisestä rasismista tai seksismistä, niin mun mielestä sen sanan käänteinen voisi jättää pois, koska rasismi on rasismia ja seksismi on seksismia, että kohdistu se sitten miehiin tai naisiin, valkoisiin tai mustiin, että se on ihan älytöntä just tämä, niin kuin, että tietyt ryhmät, koska he nähdään muka niin uhreina, että he ei voi itse syyllistyä näihin asioihin, että se periaatteessa he vapautetaan kaikesta vastuusta heidän toiminnassaan ja he saa niin kuin etuoikeudet tehdä mitä tahansa ja toimia vaikka kuinka ikävästi toisia kohtaan, vaan sen takia, että heillä on tämä uhri. Ja tämä uhreushan on periaatteessa on niin kovaa valuuttaa, koska uhri on aina moraalinen voittaja. Ja se periaatteessa niin kuin, se on niin kuin iso juttu. Sen takia kaikki narsistit, psykopaatit aina esittää itsensä uhreina, koska se on ihan valtavan voimakas manipulointikeino. Sä saat sillä niin paljon kaikkea etuoikeuksia ja se on tosi niin kuin tehokas. Kyllä, siis ihmiset on luonnostaan, tai niin kuin empaattinen ihminen on luonnostaan uhrin puolella, ja jos pystyy esittämään itsensä uhrina, niin on valmiiksi jo pikkusen etumatkalla muihin nähden. Tässä käänteisessä rasismissa niin tarkoitettiin sellaista tilannetta, että yhteiskunta naistia tai tummaihoisia, tai käänteinen seksismi ja käänteinen rasismi, että yhteiskunta sitten antaa jeesiä, niin kuin, eli vaikka jotenkin kiintiöitä tai erityistukea, kuten naispuoliset yrittäjät saa enemmän valtion tukea kuin miehet. Niin tämmöisiä systeemejä, joita perustellaan sillä, että yrittäjiä on niin vähän, että koetaan saada lisää naisia yrittämään, niin sitten annetaan tämmöisiä niin kuin erityis
systeemejä. On just se keskustelu siitä, että onko tuo seksismiä tai rasismia. Ottaa joku just ihonväri tai sukupuoli ja sen takia lähteä tukemaan toista ihmistä paremmin kuin toista. Niin sehän ei, se ei ole sama asia kuin se, että joku vaikkapa tummaihoinen joukko hakkaa jonkun valkoihossa sen takia, että se on valkoihoinen, vaan se on niin kuin, että tämä yhteiskunta olettaa, että nämä on niin kuin alakynnessä. Kun mä juttelin tuosta aiheesta muutaman ihmisen kanssa, niin moni aloitti just puhumaan sillä, että no, esimerkiksi keikoilla on pakko olla esteettömyys ja on hyvä tarjota vammaisille omat paikat, eturiviä, että nekin näkee keikan, koska ne istuu rullatuolissa. Ne ei välttämättä näe sitä keikkaa, jos niitä ei päästä eturiviin. Tällä jollakin rullatuolipotilaalla sitä, että miksi pitäisi naisia tai miehiä, tai tummaihoisia miehiä niin mennä niin kuin erityisesti tukemaan. Että aina kaikki tummaihoiset miehet ja kaikki naiset olisi niin kuin verrattavissa johonkin rullatuolipotilaaseen. Niin, mun mielestä se on aika huolestuttava implikaatio, että feministit on valmiita, siis ihmiset, jotka yleisesti ottaen promotoi naisen tasavertaisuutta ja sukupuolten tasavertaisuutta tässä yhteiskunnassa, on valmiita sanomaan, että naiseus esimerkiksi tai johonkin etniseen vähemmistöryhmään kuuluminen on fyysisen vammaan verrattavissa oleva asia, että aivan niin kuin naiseus olisi vamma. Siis eihän se nyt yksinkertaisesti pidä niin kuin paikkaansa millään tavalla. Ja tässä ongelmana on just se, että asioita käsitellään tässä feministisessä paradigmassa nimenomaan niiden yleistysten kautta. Eli silloin, kun halutaan laskea uhripisteitä, niin silloin voidaan sanoa, tai silloin katsotaan, että kaikki miehet on tämmöisiä, koska valkoisilla miehillä on keskimäärin tämmöisiä etuoikeuksia, niin kaikki miehet kantaa kollektiivisesti sitä syyllisyyttä. Että ei katsota sitä yksilöllistä, että just niin kuin sanoit esimerkiksi pyörätuolipotilaan, niin miksi me katsota ihmisiä yksilöinä? Siis sitä mä en niin kuin vieläkään ymmärrä, että totta kai pyörätuolipotilaille täytyy olla jääkiekkokisoissa ja konsertissa ja muissa erikoispaikat. Heillä on ihan perusteltu syy nostaa heidät tässä asiassa jalustalla ja antaa heille tietä, että he voivat nauttia myös tässä yhteiskunnassa asioista, mistä me muut nautitaan, mutta eikä naiseus nyt voi olla mitenkään pyörätuolissa istumiseen verrattavissa oleva vamma. En tiedä, mitä ajatteleeko Jenni omasta naiseudestaan näin, mutta mä oon ainakin taipuvainen ajattelemaan, että asia olisi tällä. Nyt pieni keskeytys. Nyt on silleen, että meidän katsojat alkaa hermostua, koska tämä ei näy YouTubessa nyt ollenkaan, tämä meidän lähetys. Ollaanko valmiita? No niin, voidaan aloitella. Hei, tosi kiva, jatketaan. Että olette eksynyt tänne meidän kolmanteen yritykseen takaisin. Ja nyt jatketaan tätä puhetta. Mä en muista yhtään, että mihin me oikein jäätiin. Muistatteko te? En mä tiedä, onko se tärkeää. Jatketaan siitä, mikä tuntuu hyvältä, eikä näin. Joo, ei tämä ole niin näkönuukaa. Puhetta tuosta, mitä mä olen Facebookissa seurannut, kun oli tämä Halla-ahon maahanmuutto. Niin kommenttiosissa on puhuttu sitten noista somaleista, että työllistyy, niin sitten tulee totta kai mieleen näitä maahanmuuttokiintiöitä, että niille töihin kiintiöitä, että pitäisi jeesata. Mutta sitten niin kuin unohtuu se, että esimerkiksi kenialaiset työllistyy keskimäärin paremmin kuin suomalaiset ihonväristä kiinni. Niin kuin moni oli kommentoinut, että somalit eivät saa töitä sen takia, koska kaikki työnantajat on niin rasistisia, että ne ei palkkaa niitä. Että se on niin kuin se ainut este, vaikka oikeasti se este saattaa olla niin kuin se innokkuus mennä töihin enemmänkin kuin se, että ihonvärin perusteella laitetaan pois. On, ja mua ihmetyttää muutenkin tässä maahanmuuttajien työllistymiskeskustelussa, tai siis se on niin typerää käsitellä ihmisiä isona demografina sen sijaan, että käsiteltäisiin ihmisiä yksilöinä. Että kyllä mun mielestä niin maahanmuuttajien työllisyyttä selittävä tekijä ihan takuuvarmasti on koulutustaso ja kielitaito. Totta kai osa suomalaisista on rasista ja varmasti se jollain tavalla vaikuttaa, mutta ei se voi vaikuttaa 10% eri maahanmuuttajaryhmien välillä. Kyllä siihen on jotakin muita syitä
oltava olemassa kuin pelkästään suomalaisten rasismi. En tiedä. Mä ehkä mielellään palaisin tähän käänteisen rasismin. Tai oikeastaan, että mistä tämä koko homma lähti. Puhuttiin jo siitä Princess Nokian keikasta ja muuta. Ja mä itse asiassa haluaisin pikkusen kiinnittää huomiota tähän Nyt-lehden artikkeliin. Mä voin vaikka copypastata sen tuonne chattiin, niin porukka voi aukaista sen. Mä en tiedä, pystyykö sinne chattiin linkkejä laittaa. Orain. Mä en ole ainakaan pystynyt. Siinä on kai joku kiertotyö, miten sen pystyisi, mutta mä en vaan tiedä, miten se tehdään. Jokainen löytää halutessaan tämän HS Nyt-liitteen toimittajan Ronja Salmen uutisartikkelin Rap-artisti käski Helsingissä naisten vähemmistöt eturiviin ja miehet antamaan tilaa, koska emme itse tajua tehdä sitä. Tämä oli oikeastaan, mistä tämä koko juttu lähti. Princess Nokia pani keikan järjestyksen uusiksi ja se takasi hyvät bileet, kirjoittaa Ronja Salmi. Ja nyt oikeastaan niin jutun juoni on se, että tässä on nyt vähän toista sivua uutisartikkelia ja syvällistä analyysiä siitä, kuinka Princess Nokia pyysi naisia ja people of color, eli ehkä näin vapaasti suomennettuna etnisiä vähemmistöjä keikallaan eturiviin. Ja tämä toimittaja Salmi käyttää paljon palstamillimetrejä analysoidakseen sen, että miksi näin tapahtui, mitkä Princess Nokian motivaattorit oli. Ja mä jonkin verran tutkailin tätä Princess Nokia tuolta YouTubeen kautta ja googlailin pikkusen. Ja YouTubesta löytyy tämmöinen Princess Nokia Destiny Documentary, 16-minuuttinen pätkä, missä Princess Nokia kertoo omasta rap-urasta ja vaikuttimista ja elämästään New Yorkissa ja kaikista mahdollista maan ja taivaan välillä. Ja tässä videolla kohdassa 8 minuuttia 21 sekuntia, josta joku nyt löytää niin näkyy, että mikä se metodi ainakin niin tällä keikalla on. Ja käytännössä tilanne on vaan se, että Princess Nokia huutaa yleisölle, että nyt vittu kaikki naiset tänne eteen. Ja siinä on se analyysi, minkä Princess Nokia antaa tästä omasta toiminnastaan. Ja musta tuntuu, että tässä niinku toimittaja itse on nyt selittänyt paljon enemmän asioita, kuin mitä Princess Nokia on sitä omaa analyysiään tästä omasta käytöksestään tehnyt. Ja tämä niinku tuntuu mun mielestä tämmöiseltä valkopesulta. Toimittaja on hyväksynyt narratiivin ja yrittää nyt selittää sitten meille muille, että miksi Princess Nokia teki tällä tavalla, jota hän itse ei niin kuin mitenkään ilmeisesti oikeuttanut kuitenkaan tuolla keikalla. Toimittaja antaa äänen artistille, joka ei kyennyt itse analysoimaan tätä omaa käytöstään sen pitemmälle kuin huutamalla, että nyt vaan kaikki eturiviin. Niinpä. Kolorin siellä, vai? Tässä ei sanota. Tämä on jostain New Yorkista todennäköisesti tämä keikka, ja hän puhuu tässä vaan naisista. Okei. Okay. Suomessa se ilmeisesti teki noin, kun toi, katoin tuollaisen Kristian Viidik, oli keskustelun vieraana tuolla Susanilla, ja ketänä on? Eikö hetkinen? No. Se oli se joku Mahadurra. Ja joku tämmöinen systeemi. Siellä oli toi Mahadura tai jompikumpi näistä oli ollut siellä keikalla ja sitten oli miettinyt sitä, että oli meinannut ottaa mukaan vissiin velipuolensa, joka on valkoihoinen. Ja oli sitten miettinyt, että onneksi veli ei tullut mukaan, koska se on tylsää, kun joutuu mennä toiselle puolelle salia sitten kuuntelemaan, että ei olisi voinut niin kuin hänen kanssaan yhdessä nauttia sitä konsertista sitten. Ja tokas, että oli kyllä rasistinen veto siltä räppäriltä tuo. Niin, rasismi edelleenkään ei millään tavalla terminä sisällä oletusta rasistin ja rasismin uhri-ihonväristä. Tämä on todella kummallinen tämä intersektionaalisen feminismin ajatus siitä, että valkoinen on aina rasisti ja joku muu etnisyys on aina uhri. Ja tästähän sitten poiki täällä Nyt-lehdessä 2 päivää myöhemmin
toimittaja Juho Typpö Helsingin Sanomista sitten kirjoitti. Tietenkin tämä niin kuin ajatus tästä valkoisten kummallisesta väistämisvelvollisuudesta johonkin subjektiivisiin etuoikeuskäsityksiin vedoten nosti somessa aikamoisen myrskyn. Ja 2 päivää myöhemmin tuli sitten uusi artikkeli HS Nytissä, jossa haastateltiin Helsingin yliopiston emeritusprofessori Timo Airaksesta ja sitten yllätys yllätys yhdenvertaisuusvaltuutettu Kirsi Pimiään. Ja ei nyt tarvi varmaan arvata, että mitä narratiivia nämä ihmiset kannatti, ja olisi jotenkin, että kun tämä ei ole mitenkään yksiselitteinen asia mun mielestä, että varmasti suurin osa suomalaisista ei hyväksy tämmöistä ajatusmallia, missä valkoiset on aina rasisteja ja muut on aina uhreja. Tämä niin kuin Nytin toimitus ei jotenkin tunnu kykenevän käsittelemään journalistisesti neutraalisti tämmöisiä asioita, vaan ensin tehdään joku tuommoinen älytön niin kuin analyysi Princess Nokian keikasta, ja sitten kun tulee somessa backlash, niin sitten sitä vielä yritetään jälkikäteen selitellä, että kyllä me oltiin oikeassa. Joo, ja mun mielestä on mielenkiintoista just tämä, että jos ylipäätänsä jos tehdään tämmöistä, niin yritetään silleen poistaa tätä kaikkea rasismia ja seksismia just tämmöisellä niin kuin, että tehdään se niin kuin käänteiseksi, niin kuin, että niin mua ihmetyttää just se, niin kuin, että sen takia, että joku on niin kuin vähemmistö, esimerkiksi sukupuolivähemmistö tai niin kuin ihonvärinsä perusteella vähemmistö, niin eihän se ole niin kuin mikään automaattinen niin kuin asia, että se vähemmistö on aina syrjitty. Tai, niin kuin, tai ylipäätään se käsitys, että elettäisiin niin kuin jossain läpeensä rasistisessa ja seksistisessä yhteiskunnassa, jossa niin kuin kaikki vähemmistöt on automaattisesti tosi niin kuin epäoikeutettuja. Ja mun mielestä se on niin kuin aika vanhan, onhan siis seksismiä ja rasismia vieläkin, mutta siis kun tuntuu, että nämä sosiaalisen oikeuden soturit, ne on jäänyt johonkin semmoiseen niin kuin menneeseen maailmaan, jossa asiat on oikeasti ollut niin kuin tosi huonosti. Ja he ei ole niin kuin periaatteessa tullut meidän muiden mukana tähän nykyyhteiskuntaan, jossa ei enää niin hirveästi ole elämässä menestymisen kannalta väliä, että onko nainen, onko mies, onko minkä värinen. Ja niin kuin silleen, että pidetään sitä keinotekoisesti sitä uhri asemaa, että se mua niinku vähän häiritsee. Ja sitten samoin tämä, että esimerkiksi, että minkä takia naiset aina niinku lasketaan tämmöisiin niinku vähemmistöihin, kun eikö naisia ole tällä hetkellä maailmassa enemmän kuin miehiä? Eikö sen pitäisi olla, jos on kyse on niinku vähemmistöstä, jos miehet on silleen vähemmistönä maailmassa naisiin nähden, niin eikö se sitten ole sillä tavalla nyt, että miehet on sitten ne syrjityt ja ne seksismin uhrit, koska jos on aina se, että se ryhmä, jota on enemmän, niin, kuin silleen, niin se on aina se niin kuin etuoikeutettu. Et jos se on se määrä, on just se niin kuin tekijä. Puhutaan niin kuin vähemmistöistä ja enemmistöistä. Niin, halutaanko me tilata tämä narratiivi? Halutaanko me lähteä laskemaan joka asiassa sitä lopputulosten tasa-arvoa, missä kaikki on 50-50 vai pitäisikö meidän enemmänkin rummuttaa sen puolesta, että ihmisiä edelleenkin käsiteltäisiin yksilöinä eikä oman ryhmänsä edustajina. Että mä en voi olla toistamatta sitä, että aina kun kolmannen aallon feminismi puhuu ryhmiin, sanotaan nyt vaikka etniseen ryhmään, semmoiseen etniseen ryhmään kuin valkoiset ihmiset liittyvistä etuoikeuksista, niin se on kuitenkin rotuun tai etnisen taustaan perustuva yleistys, stereotypia. Ja mun mielestä on todella vaikeaa ajatella, että feminismi aidosti taistelisi tasa-arvon, syrjimättömyyden puolesta stereotypioita vastaan, kun ainoa työkalu, mitä ne pystyy niin kuin jatkuvasti siinä narratiivissa toistuu se, että se jaottelu on oltava. Se sukupuolijaottelu on oltava, se rotusegregaatio, sitä on ylläpidettävä, että se uhripositio säilyy. Joo, eli se on
sinne menneisyyteen ja sitten ne pitävät sitä yllä tuoden koko ajan sen sukupuolen uudestaan niin sellaisiin paikkoihin, mihin sitä ei yksin tarvita. Eli esimerkiksi tämä Ruotsissa oli tämä jatsbändi halunnut esiintyä, mutta jatsbändissä oli niin monta jäsentä ja ne kaikki oli miehiä, niin ne tuli tämmöisen sukupuolikiintiö vastaan ja niin ne voivat mennä lavalle. Ja mitä merkitystä jollakin niin kuin sukupuolella oikeasti on, niin kuin mitä merkitystä on minkään asian kanssa oikeasti. Että tavallaan noi feministit tekee koko ajan sukupuolesta paljon isomman numeron kuin mitä sukupuoli oikeasti on. Nimenomaan. Ja sitten kun siinä on se... Ja sanottakin. No kun siinä on se ristiriita, kun siis tämä niinku ajattelu on niin ristiriitas, kun sitten taas niinku he väittää, että sukupuoli on sosiaalinen konstruktio ja jokainen voi tuosta noin vaan päättää, että onko mies vai nainen, ja sitten sukupuoli onkin joku 75 tai mitä niitä on, ja sitten siihen koko ideologiaan kuuluu niin paljon semmoista ristiriitasta, semmoista ihan niinku hullun hommaa, niinku, että siinä ei oikein pysty, tai silleen, miten ne oikein perustelee näitä, ei ne perustele, ei ne mieti niitä asioita, jos sä kritisoit tätä hullun touhua, niin sitten, koska he ei ole itsekään pysty niin kuin miettimään, kun heillä menee varmaan aivot solmuun tai jotain, niin kuin, että sitten ne vaan heittää niitä leimaa, että oo, sinä olet sisseksisti, rasisti, misogyyni, kaikkea tälleen. Siis en mä ole ikinä kuullut mitään järkevää selitystä. Mä oon itse yrittänyt kysyä feministeiltä, että miten voi olla transsukupuolisia, jos sukupuolia ei edes ole olemassa. Mutta ei ne ole osannut selittää sitä mitenkään. Ne on vaan suuttunut. Myös on kokemuksia niin, feministien kanssa, niin siinä on, niin kuin, on tullut vastaan tämä check your privilege. Että sitä käytetään todella vähän, mutta se mikä käyttää Suomessa. Niin tuosta on toi Julie... Mäpä luntaan. Julie Porovski, no, se on tehnyt tosi hyvän tällaisen Check Your Privilege-videon, missä hänen pointtinsa on se, että ei joku pelkän ihonvärin tai sukupuolen perusteella niin voi tietää kenestäkään oikeastaan vielä juuri mitään. Että semmoinen, että suoraan sanoillekin miehelle, että turpa kiinni, kun sä oot etuoikeutettu, niin ei voida tietää, että millaiset taustat tuolla miehellä vaikka on. Että jos on vaikka köyhästä perheestä tai orpo tai jotain tällaista, niin ei se paljon varmaan halua kuulla mitään, että olet etuoikeutettu mulukku. Niin, no ja tässä tapauksessa siis nimenomaan se työkalu on sitten se stereotypinen yleistäminen. Se seksistinen ja rasistinen yleistäminen, että sä oot valkoinen ja sä oot mies, niin sulla täytyy mennä tietyllä tavalla. Tai jotenkin jännä, että varmaan feministisen teorian niin kuin suurin ongelma on se, että laissa ei ole enää käytännössä mitään, minkä puolesta naisasialiike voisi tavallaan taistella. Ei ole semmoista juridista epäoikeudenmukaisuutta niin kuin aikoinaan, kun naisilla ei ollut äänioikeutta tai avioliitossa raiskaaminen oli vielä laillista tai näin päin pois. Että käytännössä ainoa ja ihan niin kuin selkeästi suurin juridinen epätasa-arvo ongelma tässä meidän yhteiskunnassa on tällä hetkellä miesten asepalvelus. Se on ainoa asia, millä on oikeastaan mitään tekemistä enää sen niin sanotun rakenteellisen, eli sen, niin kuin, sen juridisen epätasa-arvon kanssa. Ja siitä nyt tietenkin hatunnosto nyt tuolle Roosa Meriläiselle, joka nyt just muutama päivä sitten kirjoitti siitä asiasta. Mutta mä jään edelleen oottelemaan kyllä sitä naisasialiikkeen niin kuin, todellista efforttia tämän asian puolesta taistelemiseksi. Ja toivottavasti naisasialiike, niin kuin unionit ja muut, niin herää siihen taisteluun ja rupeaa vaatimaan asevelvollisuuden purkamista tai ainakin sukupuolten tasa-arvoista kohtelua siinä asiassa. Ja siinä tapauksessa mä varmaan voi olla feministisen puolueen kanssa esimerkiksi taistelemassa samoja asioiden puolesta. Joo, mutta se niin kuin mitä mä oon huomannut just noista, mitä mä oon joskus välillä katsonut jotain nettikeskusteluita, joissa joku on yrittänyt feministeille vaikka esimerkiksi tuoda esiin, että miksi ette välitä näistä, kun on erilaisia, luetellut jotain erilaisia miesten ongelmia, tasa-arvo-ongelmia, niin se niin kuin tyrmäys, kun he väittää, niin kuin, että kyllä he välittää miehistäkin, mutta se tyrmäys on aina niin kuin jotain semmoista
ihan järkyttävää. Ja ne tyrmää sen silleen, niin kuin, että et voi olla tosissas ja trollolol ja lässyn lää, että miksi edes puhut tuollaisista asioista, sillä niin kuin, että niitä ei niin kuin kiinnosta kuulla. Ja sitten ne aina väittää niin kuin ihan pokkana, että kyllä me välitetään miestenkin jutuista, että niin kuin nämä asiat edistää miestenkin asioita. Mutta sitten kun käytännössä se ei sitten yleensä näy mitenkään, että se on aina vaan sitä, että naiset on uhreja ja valkoinen heteromies on se isoin pahis. Bullshittia, mitä ne jauhaa. Niin kuin, että niille pitäisi vaan lyödä luukurkko ja sanoa, niin kuin, että lopettakaa sitten tuommoisen bullshitin jauhaminen, kun te väitätte koko ajan jotain. Ja sitten käytäntö ei niin kuin sitten, heti jos joku ottaakin niitä miesten asioita esiin, niin sitten se onkin silleen, että trollolol. Niin, jos on mukava nähdä feministiseltä liikkeeltä semmoinen rehellinen. Tietenkin tämäkin feministinen liike koostuu yksilöistä, joten on vaikea, on äärettömän rasittavia tyyppejä siellä, ja sitten on taas ihmisiä, jotka on varmasti paljon meidän linjalla asioista, jotka kutsuu itseänsä feministeiksi. Mutta just se ongelma, että feministinen teoria on nyt kasvattanut tai tavallaan monimutkaistunut niin paljon, että ihmisiä, jotka kutsuu itsensä feministeiksi, on niin paljon erilaisia, että nyt tavallaan se vielä niin kuin jonkinlaista järkeä sisältänyt toisen aallofeminismi. Tavallaan me 80-luvun lapset, jotka vielä joskus 90-luvulla sanottiin, että joo, me ollaan feministejä, koska me halutaan tasa-arvoa. Niin aika moni on nyt vieraantunut sitten kuitenkin tämän kolmannen aallon myötä. Siitä mä oon niin kuin samaa mieltä, että feministiä olisi syytä niin kuin lähentyä myös miesasialiikettä siinä asiassa, tunnustaa ne ongelmat ja tehdä miesasialiikkeen kanssa yhteistyötä esimerkiksi näiden epätasa-arvo-ongelmien poistamiseksi. Että tässä nyt mietitään, just tuli pari päivää sitten juttu siitä, että 80 000 suomalaista miestä on työvoiman, tai ei ole enää työvoimassa eikä ole minkään niin kuin avun puitteissa enää missään tilastoissa. Että jos samanlainen tilasto julkaistaisi naisista, niin se olisi niin kuin kansallinen häpeä, olisi Ville Niinistöt ja olisi äijäfeministit ja kaikki olisi valittamassa sitä, kuinka suomalainen yhteiskunta rakenteellisesti polkee naisia alaspäin. Mutta nyt kun kyse oli miehistä, niin kaikki tämmöinen kohu jäi oikeastaan syntymättä. Ja siitä mä oon oikeastaan tiettyjen feministien kanssa samaa mieltä, kun jotkut sanoo, että jos miehiä nyt häiritsee tämmöinen epätasa-arvo, niin kuin asevelvollisuus ja muut jutut, niin tehkää sille asialle jotakin. Niin siinä mä oon feministen kanssa samaa mieltä, että tehkää sille asialle jotakin. Että kyllä niin kuin me miehetkin voidaan mennä itteemme, ja varsinkin sellaiset aatteelliset miesasiamiehet, että kyllähän tämä aika köyhää tämä niin kuin meidän edustus näissä tasa-arvoasioissa sinällä on. Joo. Ja näitä vanhan koulukunnan feministejä on vielä, jotka kutsuu itseään feministeiksi, mutta jotka ei liity tähän nykyiseen feministiseen liikkeeseen tai oikeastaan uskaltaa jopa kritisoida. Yksi tämmöinen tosi hyvä on tämä Christina Hoff Summers, jolla on silloin kanssa YouTubessa kaikkea hyvää matskua. Tämmöinen vähän vanhempi naishenkilö, jolla on tosi paljon hyvää kritiikkiä. Ja sitten yksi, joka kanssa on tosi hyvin kritisoinut, on tämä Ajaan Hirsi Ali, joka on just kritisoinut tätä, että kun nämä meidän länsimaiset feministit ei välitä oikein musliminaisten asemasta. Yksi isoimpia sokeita kohtia, joka on mun mielestä ehkä se niin kuin kaikkein järkyttävin juttu nykyfeminismissä, että tosiaan, että niin kuin silleen, Ei puolusteta musliminaista, niin sitten kun jos ajattelee, niin kun, että feminismi sinällään, niin sehän ei ole niin kun mikään, se mitä ihmiset aina kritisoi, niin se on nimenomaan tämä nykyaikainen länsimaalainen kolmannen aallon feminismi. Ja siis muslimimaissa, ne jotka siellä on, ne muslimifeministit, niin nehän on ihan eri linjoilla. Et ei ne tiedä tämmöisistä intersektionaalisista hömpötyksistä yhtään mitään, kun heillä on niitä ihan oikeitakin ongelmia siellä korjattavana. Niin, siellä haluttaisiin koulua ja ajaa autoa, ja niin kuin, että ne on tietenkin aivan erilaiset ne
Ja tämä on oikeastaan tämän niin kolmannen aallon tai tähän laajentuvan kolmannen aallon feminismiin tai siihen feministiseen teoriaan liittyvä niin sisäänrakennettu paradoksaalinen ongelma, että esimerkiksi Ayaan Hirsi Ali, etniseen vähemmistöön kuuluva entinen muslimi, muistaakseni, joka puhuu vahvasti tätä islamin niin tiukkaa tulkintaa vastaan, niin feministeillä oikeastaan loppuu keinot siinä vaiheessa kritisoida, että teoriassa Ayaan Hirsi Ali on heidän mielestään sortaa vähemmistöä ja sortaa muslimeita puhumalla pahaa tekemällä niitä yleistyksiä islamista, mitkä saattaa osaksi olla jopa perusteltuja ja on kuitenkin siihen etniseen vähemmistöön kuuluva, niin näiden kohdalla tämmöinen niin kuin organisoitu feministinen liike on yllättävän hiljaa. Että jos etsitte vaikka Naisasialiitto Unionin sivuilta kommentteja tai niin kuin analyysiä tämmöisestä, niin sitä ei oikeastaan löydy. Niin, kuten mä sanoin, että ne leikkivät, että näitä ei ole edes olemassa, näitä tyyppejä. Mutta kuten sanoin tuossa äsken noista miehistä, jotka syrjäytyy, eli on kadonnut paljon porukkaa työelämästä ja kouluelämästä, opistoissa ja ammattikorkeakouluissa on joka vuosi vähemmän ja vähemmän miehiä. Muistan tämän nimeä, mutta Hesarin artikkeli oli, että tämmöinen nainen ehdotti kiintiöitä miehille, että pääsisi helpommin. Jos on mies. Tästä aivan urpo-ajatus, totta kai. Kun sinne ekat ongelmat oli totta kai on tämä, että miehillä on huonommat keskiarvot, keskimäärin huonommat keskiarvot kuin naisilla, niin kuin peruskoulun ja lukion ja ammattikoulun jälkeen. Ja toinen juttu oli se, että aiotaan ehkä muuttaa noita korkeakoulu- ja yliopistopääsyvaatimuksia niin, että tehtäviä tai ennakkotehtävät tai pääsykoetehtävät ei vaikuttaisi niin suuresti enää. Ja sitten se johtaa siihen, että miehet vielä vähemmän pääsisivät kouluun, kun miehet on normaalisti pärjännyt näissä pääsykokeissa ja ennakkotehtävissä paremmin kuin naiset. Eli tavallaan siis tiedetään, mikä on vikana. Eli kaksi asiaa. Miesten huonot numerot ja sitten se, että ne tekevät paremmin pääsykoetehtäviä kuin naiset. Mutta niin, että se aiheuttaa sen ongelman. Sitä ratkaistaan niin kuin sillä, että tehdään tietyt kiintiöt. Niin, ja siis sehän on siis... Sehän on sitä seksismiä, sitä mitä joku saattaa sanoa niin sanotusti käänteiseksi seksismiksi, mutta seksismiä yhtä kaikki. Ei mun mielestä miehet missään tapauksessa ansaitse päästä yliopistoihin, jos ei paukut oikeasti riitä siihen. Sitä voidaan tietysti miettiä, että miten meidän peruskoulujärjestelmä valmentaa miehiä, miten meillähän on aika niin kuin tämmöinen teollinen tämä peruskoulujärjestelmä, että istutaan luokissa. Ja tietoa tavallaan kaadetaan päähän. No tämä nyt on tietenkin stereotyyppi ja peruskoulu on varmasti niin kuin muuttunut merkittävästi siitä, kun minä olen siltä valmistunut. Mutta onko, kyllä mä muistan omana kouluaikana, mä olin aika aktiivinen, vaikka itse sanonkin, niin ja tätä asiaa käytiin myös lasten psykiatrilla, käytiin joskus aikanaan katsomassa, niin se, että kun ei ole haastetta, niin alkaa se häiriköinti. Ja mulla oli se ongelma just, että kun kaikki koulutehtävät pystyi tekemään koulupäivän aikana ja sitten jää vielä vähän aikaa niin kuin sille häiriköinnille ja sille vilkkaudelle, niin että tukeeko meidän peruskoulujärjestelmä sitä ehkä pojille tyypillistä tapaa oppia niin kuin kokeilemalla ja tekemällä? Mene ja tiedä. Joo, sehän niin kuin on aina välillä siitä puhutaan, että tämä nykyinen koulujärjestelmä on enemmän semmoiseen niin kuin tytöille, että tytöt pärjää paremmin. Ja just tämä, niin kuin, mitä mä halusin vielä kommentoida, toi, niin kuin, että kun mun mielestä sen pitäisi olla just päinvastoin, että se niin kuin pääsykoe sinne yliopistoon merkkaisi enemmän kuin mitkään ylioppilasjutut sun muut, koska niin. Mun mielestä on ihan hullunkurista, että kuka se nyt oli. Se oli joku kokoomuksen tyyppi, joka sen sitä niin kuin ajanut. Se joku. Kyllä, siis koko niin kuin ajatus on siis sinällään ihan täysin käsittämättömän typerä, että tavallaan sen peruskoulun ja toisen asteen se jatkumo olisi käytännössä se, minkä aikana nämä teet ne valinnat, jotka... Siis silloin nämä heität sitä kohtalon karvanoppaa, niin kuin jossain suomalaisessa sketsiohjelmassa sanottaisiin.
että se valinta ulottuisi aina sinne, tiedätkö, 7-vuotiaaksi asti. Että mikä sun tulevaisuus yliopistossa ja muualla korkeakoulutuksessa tulee olemaan, vai tuleeko sitä olemaan ollenkaan? Niin, aikuinen ei voi niin kuin parantaa tapoja ja alkaa opiskelemaan jotkin alaa itsenäisesti ja päälle ja selkeä mennä pääsykokeisiin ja näyttää, että hei, mä hallitin nämä hommat täällä. Nimenomaan. Sille sitten mitään merkitystä, mä katsotaan, että sun kun meni yläaste aika huonosti, että haista vittu ja kuole sillä alle. Niin, ja tästä ei enää niin kuin, että et voi enää, että tavallaan, että kämmäsit silloin, niin voi, et voi enää päästä elämässä eteenpäin sitten. Kiitos ja näkemiin. Niin, ja tämä on just tämä juttu, koska ketä niin kuin teini-ikäistä oikeasti kiinnostaa koulunkäynti tai koulunumero? Tosi harvoja teinejä, jotka ajattelee, jotka on tuolla jossain yläasteella tai lukessa. Ei niitä kiinnosta, kun ne käy koulussa tapaamassa frendejä ja hengailemassa. Ja muutama semmoinen hikipinko sitten jaksaa oikeasti lukea joihinkin kokeisiin. Mä itse ei kiinnostanut. Niin numeroilla silleen, mitä sä saat just tuolle teini-iässä, niin niille ei pitäisi olla yhtään mitään väliä. Että yleensä vasta siinä niin kuin parikymppisenä tai ylikin, niin silleen ylipäätänsä edes kiinnostaa mikä opiskelu. Et ihan älytön. Siis se on selkäpiitä karmivaa suorastaan niin kuin, että teininä, kun ei kiinnosta se koulunkäynti hevon vittuakaan, niin sitten ne niin kuin numerot sitten määrittelee sun koko loppuelämää. Mä olin just semmoinen tyyppi, että joka toinen numero on vitonen ja joka toinen numero kymppi, että ja keskiarvo oli ihan hanurista, että mä nyt osaan tunneista sitten menin silleen niin kuin osaan, mä oikeastaan aika pitkälti nukuin, että riippuen tunnista, että miten mä en jaksa sillä keskittyä. Jep, oliko meillä eksyttiinkö me nyt sivupoluille, pitäisikö mä palata? Ei se mitään, mutta se on just hauskaa, kun menee vähän sinne sun tänne. Mut joo, niin voisin ohjailla jompikumpi teistä taas vastata tämän tamperelaisen artikkelin. Nyt puhuu kohuttu feministi. Naisviha ja rasismi kulkevat käsi kädessä. Joo. Tämä oikeastaan palaisin niin kuin silleen pikkusen taaksepäin tässä vielä, että jos puhutaan naisvihasta, niin mä en tiedä, onko Suomi nyt esimerkiksi joku tämmöinen naisvihan luvattu maa, vai voitaisiko niitäkin maita ehkä, tai niitä kulttuureja tavallaan löytää jostain muualta kuin täältä päin. Että tavallaan siihen paradoksiin, että jos nyt puhutaan vaikka sitten tämmöistä hyvin konservatiivisesta uskonnollisesta käsityksestä, niin kuin vaikka ääri-islamilaisesta tulkinnasta naisen asemasta, niin se on jännä, että tätä naisviha- ja rasismijuttua ei sitten taas sinne ei niin kuin osata ylettää. Jos nyt vaikka mietitään, että Saudessa ja Arabiemiraateissa on pakistanilaisia ja bangladesilaisia melkein niin kuin orjatyössä, niin se jotenkin se analyysi ei ulotu niin kuin sinne asti, vaan koska Suomessa muslimit on uskonnollinen vähemmistö ja Lähi-idästä tulevat ihmiset on etnisiä vähemmistöjä, niin tavallaan tämä analyysi sitten puuttuu tältä feministisen teorian puolelta kokonaan. Ja tietenkin niille, jotka tätä edes yrittää analysoida, niin on varattu ne rasistien ja fasistien ja muiden niin kuin naisvihaajien leimat sitten. Niin tosiaan kerroin, että olin jutellut feministien kanssa, niin on tullut totta kai tämä hypoteesi, ja sen jälkeen on tullut pelkästään nöf-nöf, eli niin kuin tämä possun ääntely, nöf-nöf. Mä juttelisin jonkun naisen kanssa. Eikö se ollut röhörö? Röhörö. Viimeksi sä sanoit, että röhörö. Muistin se viime määrin. Se oli nöf-nöf. Mutta kuitenkin, se ei ole nyt ehkä tärkeää. Mutta jos joku nainen vaikka olisi käynyt työpaikkaa ja pelkäisi, että ei välttämättä saa sitä, koska on mennyt kertomaan, että on parisuhteessa ja ehkä tekee lapsia niin kuin joku päivä, niin pelkää, että se saa työpaikkaa sen takia. Vaan ammuu, lehmät ammuu, niin se olisi ihan niin kuin överi sairasta meikältä. Mutta sitten jos puhutaan miesten ongelmista, niin siihen voi heittää tälleen nöf-nöf. Toi, että rasismi ja naisviha kytkeytyisi toisiinsa, niin
on toi aika yleinen heitto niin kuin suvaitsevaisille naisille, että joutuu raiskauksen uhriksi. Totahan heittää tosi paljon, mikä on tavallaan niin kuin hölmöä, mutta tavallaan niin kuin mä itse, niin kuin, jos siis tulee joku joutuu raiskauksen uhriksi ja se sattuu olemaan niin kuin, niin se tuntuu mun mielestä paljon niin kuin jollakin tavalla niin kuin oikeudenmukaisemmalta kuin että se olisi joku random siviili. Tämä on vähän ilkeettä heittää näin, mutta siis niin joku virkamiehen tytär, joka oli töissä vastaanottokeskuksessa ja tuli raiskatuksi ja murhatuksi, kommentoi sinne, että osui oikeaan kohtaan. Ja niin mä niin kuin näen, mistä se kumpuaa. Ajatellaan, kun se monesti tuntuu siltä, että nämä päättäjät voivat päättää mitä vaan ja tyypit voivat sitä kannattaa ja sitten kun muut porukka kärsii, johtu porukkaa raiskataan ja oikein tällaista, niin ne voi vaan haukua kaikki rasisteiksi. Niin jos sitten tämmöinen, joka normaalisti haukuu kaikki rasisteiksi, raiskatuksi ja murhatuksi, niin eipä ainakaan ole, on yksi tyyppi vähemmän haukumassa muita rasisteiksi sitten sen takia. Mutta tuosta se kumpuaa varmasti se, että ajatellaan, että rasistit on sovinisteja, koska rasistit heittää tosi paljon tuota. Joo, ja yksi, mistä, mikä varmaan on. Hei, nyt mun ääni kaikuu jostain. Kenellähän kiertää? Joo, kokeillaan. Nyt ei kaiju. No niin, hyvä. Yksi, mikä on varmaankin, on se, että koska se rasismin ja seksismin ne määritelmät on niin täysin laajennettuja, niin että kaikki maahanmuuttokriittiset on rasisteja. Kaikki, jotka kritisoi feminismiä tai jotka on sitä mieltä, että länsimaissa ei enää tarvita feminismiä tai ei varsinkaan tarvita tätä intersektionaalista transfeminismiä, niin kaikki semmoiset on sitten tietysti seksistejä ja misogyynejä, kun se on ne on niin laajennettu silleen näiden sanojen merkitykset, niin totta kai sitten varmaan aika paljon samoissa porukoissa kritisoidaan kaikkia näitä hullutuksia, että oikeastaan kun se on se tietty porukka, jolla on tämä ideologia, joilla on tämä, niinku, jotka oikeasti on omaksunut tämän intersektionaalisen feminismin ja tämmöisen niinku, uhrihierarkia-ajattelun, jossa just ne muslimit on siellä kaikkein niin kuin eniten uhripisteitä saaneita ja semmoisen erityissuojelun kohteena, niin totta kai heidän silmissään niin kuin nämä ihmiset, jotka kritisoivat feminismiä ja maahanmuuttokriittisiä, niin he on sitten seksistejä ja rasisteja näiden silmissä. Ja. Mutta en siis mene kieltämään, totta kai niin kuin ihan oikeitakin, maahanmuuttokriittisissä on ihan oikeitakin rasisteja ja feminismin kritisoijissakin on ihan oikeita semmoisia oikeastaan naisvihamielisiä ihmisiä, jotka tähän käyttää sitä periaatteessa vain tekosyynä, että he vaan hyppää semmoiseen niin kuin antifeministisen liikkeen mukaan, että ne on silleen, jee, nyt päästään niin kuin kritisoimaan feminismiä, vaikka heillä on niin kuin motiivina saattaa olla joku. Tähän mä haluaisin oikeastaan kommentoida, niin kuin mun mielestä siinä mielessä ollaan nyt oikealla elillä, että ok, me voidaan puhua tästä rasismista ja seksismistä ja käänteisestä semmoisesta ja feminismistä ja kaikesta muusta, mikä on tietysti tärkeää, mutta mä haluaisin semmoisen pienen puheenvuoron piettää ne tavallaan siitä keskustelukulttuurista tavallaan niin kuin metatasolla, että just se ajatus siitä, että aika moni ihminen on valmis sanomaan ääneen, että joku etnisten vähemmistöjen oikeuksia rasismikirvestä heiluttelemalla puolustettu tulee raiskatuksi ja tapetuksi maahanmuuttajan toimesta. Ne on aika nästejä ne kommentit, mitä jotkut on valmiita siitä sanomaan. Ja ihan samalla tavalla osa vaikka sitten intersektionaalisen feminismin tai maahanmuuton vastustajista aivan niin kuin brutaaleja. Musta tuntuu, että siinä mielessä tämä internet on kirous, että kaikki on päässyt ääneen. Toisaalta se on tietysti iso siunaus ja parempi
parempi, että tämä tilanne on tämmöinen kuin tämä nyt on, toisin kuin ehkä 80-luvulla, jolloin päätoimittajat päätti, että kuka saa julkisuudessa äänen, mutta niin kuin sitä toivoisi vaan, että ne leimakirveet lyötäisiin nyt oikeasti niin kuin piiloon, ja jos on jotakin kritisoitavaa, niin fine, kritisoida, mutta koetetaan tehdä se jotenkin asiallisesti, ja siihen liittyen mä en oikeastaan kauheasti tykkää näistä Social Justice Warrior, tai mikä se sitten suomeksi onkaan se käännös, ja näistä niin kuin samantyyppisistä, että tavallaan silloin, kun ne otetaan, kaivetaan esiin, niin silloin se niin kuin keskustelun lopputulos on käytännössä jo päätetty. Ja loppujen lopuksi ajautuu siihen, että ne idiotemmat ääripäät, toinen haukkuu toista rasistiksi ja toinen toista suvakkihuoraksi, ja se keskustelu on tavallaan niin kuin jo tuhottu siinä. Että mua niin kuin itse henkilökohtaisesti, vaikka mä nyt tästä feminismistä olenkin blogannut, niin mua niin kuin pikkusen välillä sylettää käyttää koko termiä just sen takia, että musta tuntuu, että se on jo nyt niin arvolatautunut ihan samalla tavalla kuin perussuomalaisuus tai maahanmuuttokriittisyys tai mikä tahansa, että aina kun ne nostetaan esiin, niin keskustelu on valmiiksi jo tuomittu epäonnistumaan. Mutta tämä on tämmöistä idealistin puhetta siitä, miten keskustelua ehkä pitäisi käydä. Joo, se on periaatteessa totta, että kaikki nuo leimat voisi jättää keskustelusta pois, koska niistä ei ole ensinnäkään mitään hyötyä. Jos mä sanoisin teille, että te olette rasisteja, niin entä sitten, miten se jatkaa sitä keskustelua? Kun sillä ei ole mitään niin kuin merkitystä, sen tarkoitus on vaan niin kuin silleen, jotenkin mitätöidä yhdellä sanalla toisen ihmisen mielipiteet, eikä sitten ei ole niin kuin sen keskustelun kannalta mitään hyötyä, että niin kuin vaikka olisikin oikeasti rasisti, niin entä sitten se niin kuin vie sitä keskustelua eteenpäin millään tavalla. Ja, eli niin. Voisin sanoa, että oli tämmöinen Hesarin artikkeli silloin, kun pakolaiskriisi oli alkamassa. Julkaisi tällaisen artikkelin ja alkoi Facebookissa, että 10 vaihtoehtoista tapaa ratkaista pakolaiskriisi. Monia niin kuin ihan hyviäkin juttuja, ei ottaa kaikki rajat pankkiinni. Ja pakolaiskiintiö nostetaan moninkertaiseksi kriisin ajaksi. En myös. Ja se oli siellä Hesarin artikkelissa tuo ehdotus muiden tämmöisten hyvien ehdotusten joukossa. Vaan vähiten kommentoitu Hesarin artikkeli ikinä. Ja Facebookiin tuli ihan vain pari kommenttia ja mulla on muutama tykkäys. Mutta sitten kun on joku artikkeli vaikkapa Karaisesta, niin sitten siellä on miljoona tyyppiä vääntämässä ja haukumassa toisia suvakeiksi ja toisia rasisteiksi. Eli porukkaa näemme paljon enemmän kiinnostaa semmoinen, niin kuin, ja semmoinen, että mä pääsen niin kuin vittuille ihmisille, meininki. Niin, se on sitä, se, että kun poteroitte syvemmäksi kaivaminen ja sieltä niin kuin summan mutiikassa ampuminen on paljon helpompaa kuin miettiä niitä oikeita ratkaisuja. Niin, tai itse asiassa tämä jännä Maria Petterssonin kirjoittama tämä Hesarin artikkeli, jonka mainittiin, että miten ratkaista pakolaiskriisi, HS esittelee 10 vaihtoehtoa. Ja tämä on sinällään, niin täällä on turvapaikan hakeminen jo lähtömaassa, laajempi taakanjako, nouto suoraan leireiltä. Sekin on jännä, että kun sitä perusut ehdotti muistaakseni joskus aikaisemmin, siis niin vähän kuin mä oikeastaan niin kuin monesta asiasta perusujen kanssa onkaan samaa mieltä, niin mun mielestä se olisi esimerkiksi järkevä, että jos ollaan huolissaan syyrialaisista, sotaa pakenevista naisista ja lapsista, niin totta kai, että jos halutaan tehdä valikointia, niin silloin on pakko tehdä valikointia. Kiintiöt jokaiselle EU-maalle, Dublinin sopimuksen purkaminen tai muuttaminen, että nämä on niin kuin täysin tuntuu, että kun tätä rasistileimaa nyt on soviteltu persuille, eikä niin kuin tiettyjen persujen kohdalla ihan täysin syyttäkään. Mutta että kun vaikka Halla-aho ehdottaa Dublinin sopimuksen purkamista, niin se on selkeästi merkki rasismista, ja eikö ole kohta uuninpankkopojat ja muut heiluttelemassa niitä kirveitä. Mutta kun feministiksi tunnustautunut Maria Pettersson Hesarissa kirjoittaa tämmöisestä, niin ei se ketään kiinnosta. Silloin kritiikkiä ei saada mistään suunnalta. Niin, ja sen takia ei koskaan ole päästy tavallaan juttelemaan itse asiasta. Että tuo maahanmuuttokeskustelukin on siltä, että avaako meillä edes muita vaihtoehtoja, kun pitää rajat auki ja katsoa, ketä tänne tulee.
ja sitten pelätä, että ne ei tee mitään tyhmää täällä, kun ne tulee tänne. Ja toinen vaihtoehto on laittaa kaikki rajat kiinni, että edes ruottalaiset ei pääse käymään täällä lomalla. Että et sillä meillä on vain kaksi vaihtista. Joo, se on jännä, että harmaa sävyjä ei tässäkään asiassa niin kuin tunnu löytyvän. Tekisi meille puhua paljonkin maahanmuutosta ja ammattiyhdistysliikkeestä, mutta musta tuntuu, että se karkaa jo niin kauas itse tuota aiheesta, että jätetään se toiseen kertaan. Hei, otettaisiko tämä mielenkiintoinen artikkeli, minkä mä löysin tästä newyorkilaisesta toimittajasta, joka kääntyi mielenkiintoisen jutun seurauksena, eli niin kuin jenkkiläiset käyttää vasureista tätä termiä liberal, mikä meillä siis tarkoittaa yleensä lähinnä jotain klassista liberaalia, mutta heillä se, tai sen voisi niin kuin kääntää vihervasuriksi, tuon liberal-sanan, ja sitten se kääntyi siitä niin kuin konservatiiviksi, eli niin kuin, semmoiseksi keskusta-oikeistolaiseksi, ja löysin tämmöisen mielenkiintoisen jutun, että oli ihan tässä hiljattain syksyllä tapahtunut tämmöinen Chadwick Moore, 33-vuotias journalisti, joka asuu Williamsburgissa, ja hän on ollut koko ikänsä vihervasuri, ja nyt hän niin kuin tuossa syksyllä kirjoitti Out-lehteen artikkelin Milo Giannopouloksesta, ja se ei ollut millään tavalla positiivinen se artikkeli ollut, mutta sen jälkeen kun se oli julkaissut sen jutun, niin tapahtuikin kummia, tapahtui tosi erikoista. Mä luen tätä englanniksi, tätä juttua, yritän suomentaa, että mitä tässä kerrotaan. Elikkä, mistä tämä nyt on, ottakaa. Joo, sen jälkeen kun se juttu oli julkaistu, hän oli siis kirjoittanut, tai siis haastattelun tehnyt, milloin Giannopoulos oli haastateltu, ja sen jälkeen kun se oli julkaistu netissä se juttu, niin hän oli saanut 100 Twitter tämmössä notifikaatiota puhelimeensa, ja siellä oli ihan hirveet trollittelut, että häntä haukuttiin natsiksi, tuli kuoleman uhkauksia, oli jotain semmoisia pilkkaavia kuvia hänestä ja kaikkea, että hän on nyt islamofobia, kaikkea tämmöistä, natsia, islamofobia, kaikkea tämmöistä. Hän oli vaan siis tosiaan haastatellut Milo Giannopoulosta. Ja sitten myös mitä tapahtui, että hänen henkilökohtaiset ystävänsä, miehet, jotka oli yli 60, tämä kuulostaa hassulta, kun mä niin kuin periaatteessa yritän suomentaa tästä tekstistä, miehet, jotka oli yli 60, joita se oli tuntenut tosi kauan, niin ne niin kuin hyökkäsivät sitä vastaan, että he niin kuin alkoivat haukkumaan, että tämä on tosi vaarallista ja edessä vastuutonta julkaista tämmöistä haastattelua. Ja sitten oli joku vetoomus, se oli kiertänyt netissä, jossa niin kuin tuomittiin tämä koko lehti ja sitten se artikkeli. Ja siis ainoa juttu, mitä se oli tehnyt, oli, että se oli tehnyt Milo Giannopoulos haastattelun. Ja tämä oli järkyttänyt tätä miestä tosi paljon, että hän on itsekin homoseksuaali ja on ollut vihervasuri koko ikänsä. Ja sitten hän päätti niin kuin vetäytyä viikoksi. Ja sitten viikon kuluttua hän meni paikalliseen homopaariin Williamsburgissa, jossa hän oli käynyt säännöllisesti 11 vuotta. Ja sitten hän tilasi trinksun, mutta kaikki oli muuttunut. Yhtäkkiä ne kaikki ihmiset, joiden kanssa se oli aina bilettänyt ja nauraskellut ja pitänyt hauskaa, niin yhtäkkiä ne oli tosi kylmiä ja tosi vihamielisiä. Ja yhtäkkiä hän ei saanut enää yhtään niin kuin kavereiltaan niin kuin mitään halauksia ja pusuja. Ja sitten yhtäkkiä sen paras ystävä, niin hänkään ei halunnut tavata häntä. Ja sitten jouluaattona se lähetti sille jonkun pitkän tekstin, jossa se kutsui tätä kaveriaan hirviöksi ja kysyi, että missä hänen sydämensä ja sielunsa on. Ja että kaikki heidän yhteiset kaverinsa nauravat hänelle. Ja ensimmäistä kertaa elämänsä aikana tämä mies, tämä toimittaja, pääsi näkemään tämän punavihreän kuplan ulkopuolelta. Ja se, mitä hän näki, oli jotain tosi niin kuin ilkeää,
ja romaa. Ja hän koki niin kuin tämmöisen herätyksen. Ja... Näitähän on, jos keskeytän, mutta näitä tarinoitahan on aika paljon tuntuu, että on tullut nyt viime vuosina, nyt varsinkin Trumpin valinnan jälkeen, niin vähän kuin mä Trumpista niin kuin tykkäänkään, niin se oikeastaan niin kuin tuntuu, että tämän niin sanotun, tai Jenkeissä on aika pitkään velloinen kulttuurisodan räjäyttänä, ja se on nyt tullut niin kuin suomalaiseenkin politiikkaan, että mä oon niin kuin ihmetellyt sitä, että miten niin monet suomalaisetkin on Trumpi fanittanut kovasti ja muuta, mutta se keskustelukulttuuri, kun mä pelkään sitä, että siitä huolimatta, siis, että kun mä oon arvo- ja markkinaliberaali, niin mä ihan oikeasti haluaisin, että meillä olisi avoimemmat rajat ja me tehtäisiin globaalisti avointa markkinataloutta ja avointa kauppaa. Ja mä niin kuin sinällään kannatan näitä vasemmiston arvoliberaaleja teemoja, homojen oikeuksia ja ihmisoikeuksia ja haluaisin, että meille tulevat pakolaiset oikeasti integroitu ja pääsee töihin ja näin päin pois, mutta se tapa, jolla niitä teemoja ajetaan, esimerkiksi nyt Suomessa vasemmistoliiton ja vihreiden kannattajien keskuudessa ja sitten taas tuolla Jenkeissä, niin kuin tämäkin kaveri sanoo tässä New York Post-artikkelissa, että se niin sanottu jenkkiliberaali eli demokraattiporukka, niin se on niin kaukana siitä ihanteesta, mitä he ajaa, että musta tuntuu, että se tulee olemaan se syy, miksi vasemmistoajatukset tullaan vielä, miksi ne tulee häviään. Sen takia Suomessa alt-right tulee vielä nousemaan. Mä pelkään ihan oikeasti sitä, koska alt-right ei monessa asiassa ole oikeassa ja monet niistä on aivan äärimmäisiä rasisteja ja sekopäitä, mutta musta tuntuu, että se vastapuoli, se arvoliberaali, maltillinen porukka ei oikeastaan olekaan niin maltillista, kun ne kuvittelee olevansa, vaan ne ajaa pikkuhiljaa porukkaa sinne alt-rightin syliin, koska siellä sentään osataan jopa niin kuin keskustella asiallisesti toisinaan. Niin kuin esimerkiksi tämä Milo on nyt näyttänyt viime vuosina. Että mies vaan kylmänviileästi argumentoi asioita ja antaa muiden heiluttaa niitä leimakirveitä, ja sen takia ihmiset tykkää Milosta, koska se ei vejä kuitenkaan niin yli, kun sitten taas vastapuoli vetää. Niin, niinpä. Ja ei enempää tästä artikkelista, että lopputuloshan oli, että tämä toimittaja kääntyi siis niinku oikeistolaiseksi just tämän takia, että se näki sille, että mitä tämä touhu on, että tämähän on täysin totalitaristista ja suljetaan sitten porukan ulkopuolelle tosi helposti ja demonisoidaan ihminen ja se näki sen niin kuin todellisuuden. Ja sitten tässä niin kuin vielä lopussa hän mainitsi tämmöisen pikku kevennyksenä, että hän oli sitten tavannut jonkun tosi söpön näköisen republikaanin, joka on joku... joo, ja sitten hän oli niin kuin mennyt sitten sen kanssa treffeille, että jotain hyötyä oli tästä, että kääntyi sitten oikeistolaiseksi. Että hän ei olisi aiemmin ehkä antanut sille republikaanille mahdollisuutta, mutta löysi sitten tämmöisen kivan ukkelin itselleen. Että mä voin laittaa sitten, kun tämä lähetys on ohi, vaikka tämän linkin tähän artikkeliin, niin jos joku on kiinnostunut tämän lukea, mutta tämä on just niin kuin... Silleen, joo, näitä tarinoita on aika paljon. Jep, joo, viimeksi on Chadwick Moorelle sitten omalla alallaan, että toivottavasti löytää poliittisen kotinsa sitten uudestaan ehkä jostain toisen. Niin. Viimeksi puhuttiin myös siitä, että on perin vasemmalla ja sitten aikuisena oikealla tai tämän tämmöistä, mutta jos mä mietin niin itse, niin mä olin yläasteella koulusta, eli tämmöinen niin kuin just tasa-arvo- ja avioliittolain kannattaja ja muslimikavereita ja kaikkea tämmöistä. Kun sit siitä on menty eteenpäin, niin toiseen suuntaan, vaan enemmänkin musta on tullut entistä liberaalimpi. Että mä esimerkiksi silloin yläasteella kannatin laittomuutta. Ja nykyään mä oon taas vastakkaita mieltä, että mun mielestä kannattaisi laillistaa. Ja sitten hirveänä tiennyt
transasioista mitään. Nykyään kun mä tiedän, niin radikaalimpaa translakia kuin mitä Suomessa on. Tästä kaikesta huolimatta, mä kuulun kumminkin niin kuin netissä kanssa, niin mutta aina sijoitetaan jonnekin niin kuin ihan överi ääri oikealle jonnekin natsileiriin. Älytöntä, kun mä en ole koskaan muuttunut ihmisenä mihinkään. Maailma on muuttunut, niin jos et sä niin kuin kaikkea, mitä tulee, niin sitten sä oot niin kuin joku. Että tässä niin kuin aika helposti niin kuin kuka vaan joutuu sinne Sikh Heil-leiriin, jos on rehellinen mielipite tässä kanssa. Joo, ei sul pätkii vähän toi sun puhe, että onkohan sul nettiyhteys se, joka aiheuttaa sen pätkimisen? Avasin omaa menneisyyttäni. Niin, no siis kun mä en aina saa niin kuin ihan täysin selvää, mitä sanot, kun siinä tulee jotain pätkimistä. Onko sul hidas netti vai mistä se johtuu? Häh? Mut on ton Facebookin tosta vierestä pois. Tää mun juttua sitten ollenkaan. Joo, kyllä se, kyllä siitä nyt varmasti jokainen ymmärsi, että mitä se on. Pääpikkuhekilla pätkiä on. Mutta en mä tiedä, ehkä tää kytkeytyy just tähän niinkö tähän seksismi, rasismi, käänteinen rasismi juttu just siinä mielessä, että meillä on kuitenkin niin kuin poliittinen aatteellinen klikki, joka puhuu sananvapaudesta ja arvoliberaaleista arvoista ja suvaitsevaisuudesta ja kaikesta muusta, mutta sitten ne keinot on jälleen kerran niin kuin täysin päinvastaisia. Aivan sama kuin tässä seksismi rasismi ajattelussakin, että seksistisesti miehiä ja rasistisesti valkoisia syrjään työntämällä jotenkin edistetään seksismin ja rasismin purkamista. Niin. Juuri niin kuin tämä, että on aina kannattanut sitä, että ihmisiä kohdellaan ensisijaisesti yksilöinä. Niin se oli ennen suvaitsevaisuutta. Että just tämä maailma on muuttunut semmoiseksi. No meillä on aika mielenkiintoisia aikoja, sanotaan näin, että kyllä tämä keskustelu, varsinkin niin kuin, netin käytön yleistyminen on kyllä muuttanut niin kuin keskustelukulttuuria merkittävästi, että se on jännä, ennen ihmiset oli silloin 90-luvulla, kun aloin käyttää ehkä erilaisia tai niin kuin aktiivisemmin käyttämään nettiä ja sitten 2000-luvun alussa, kun mä löysin tietyt keskustelufoorumit, niin tavallaan idiootit oli vain idiootteja. Ne kävi siellä homottelemassa ja heiluttelemassa verbaalista keskisormea. Ja niitä niin oikeastaan kukaan ei tykännyt niistä. Oltiin niin asioista eri mieltä tai ei. Ja nyt tuntuu, että se sama idiotismi on levinnyt oikeastaan kaikkiin tavallaan tätä julkista keskustelua käyviin kuppikuntiin ja leireihin. Ja nyt se on jotenkin normi. Jotenkin olisi tuntunut, että ihmiset olisivat kasvanut paremmiksi netin käyttäjiksi, paremmiksi nettikeskustelijoiksi, ja minusta tuntuu, että tilanne on niin täysin päinvastainen, että pikkuhiljaa nämä meidän niin vuorovaikutustaidot netissä vaan rapistuu, ja ne, joilla on isoja ääniä ja isommat keskisormet, niin ne saa kaikista eniten näkyvyyttä, ja sitten kun se on se tapa saada sitä näkyvyyttä, niin sitten muutkin imautuu siihen niin samaan näkemykseen mukaan, ja en tiedä. Mitähän tämä on 10 vuoden päästä? No mä oon ajatellut silleen, että tämä keskustelukulttuuri on niin paska just sen takia, että kun tämä on vielä niin nuorta. Mä haluaisin ajatella sillä tavalla, niin kun, että tämä vielä niin kun parantuisi tässä, että ihmiset oppisivat tähän internetin maailmaan ja oppisivat, että täälläkin voi keskustella asiallisesti, mutta en mä tiedä. Mä ajattelen positiivisesti. Toivotaan. Idealismia tarvitaan tietysti aina. Tämä meidän kolmas kiekka tai kolmas lähetys tänään niin on jatkunut nyt tunnin, niin voitaisiin ehkä alkaa pikkuhiljaa siirtymään näihin yleisökysymyksiin. Joo. Meillä oli vielä se munahaukka juttu.
Vai siirretäänkö se sitten johonkin toiseen? Se oli sun löytämä juttu. No otetaanko loppukevennykseksi? Mitä sä, Tommi, haluaisit puhua siitä? Eikö oli tämmöinen artikkeli tästä, että miksi naiset ovat niin kun, pyrkivät hommaamaan itselleen seksisuhteen varattujen miesten kanssa. Siinä artikkelissa sitä oikeaa vastausta, eli sitä, että ne haluavat voittaa sen kilpailun sen takia, että tulisi itselle hyvän fiilis. Eli jos ne saavat jonkun niin kuin miehen, jolla on vaimo, niin ne ovat sen yhden vaimon jo voittaneet, niin silloin ne tulee sellainen olo, että ne ovat niin kuin voittaneet, ja se tulee hyvä fiilis siitä. Kun normaalisti baareissa, niin saamaan sen miehen, jota muut naiset pyrkii saamaan. Se nainen, johon joku mies vaan tyytyy. Se on niin mies, joka ei saa muuta. Vaan haluaa sellaisen miehen, jolla on valinnanvaraa, joka valitsee just heidät. Ja siksi on näitä munahaukkoja, jotka pyrkii saamaan sen varatun miehen itselleen. Mut täytyy nyt muistaa, että ei ole kyllä kaikki naiset, että se on varmaan semmoinen tietty naistyyppi, semmoinen varmaan semmoinen aika heikko itsetuntoinen ja semmoinen niin kuin muutenkin kusipäisyyteen taipuva, jolla ei ole hirveästi moraaliarvoja, jotka vaan niin kuin silleen haluaa pönkittää omaa egoaan, ja, koska en mä tiedä, kuka normaali nainen oikeasti haluaisi itselleen varatun miehen. En minä ainakaan haluaisi, että kyllä sinkku on parempi. En lähtisi kyllä tavoittelemaan mitään varattua miestä. Että lähinnä silleen, koska kun ei sitä huvittaisi jakaa sitä miestä sitten sen vaimon kanssa, niin lähinnä se. Siis itsetunto-ongelmistahan tuo ihan varmasti tiedä, että miksi hän haluaa juuri varatun, että on alhainen itsetunto. Joo, ja se on semmoinen, se ei ole kaikki naiset, se on joku tietty porukka aina, että miehissä ja naisissa löytyy noita mulkeroita näissä ihmissuhdejutuissa, että mitä mieltä Tere on sitten noista munahaukoista? No, kieltämättä kivaa se varmaan, että heitäkin on olemassa näin varattuna miehenä. Siis ihan rehellisesti sanottuna, en oikein tiedä, että onko mulla kauheasti annettavaa just tälle aiheelle. Siis mä lueskelin ja onhan tämä niinkö ihan helvetin surullista, siis monella tavalla. Mutta varmaan tässä puhutaan Väestöliiton parisuhdekeskuksen psykologi ja psykoterapeutti Anna Salmi. Kun tässä tuntuu, että kaikki mahdolliset syyt voi olla niin kuin potentiaalisia syitä. On turvallisuushakuisuutta, on psykologisia ongelmia, on päihdeongelmia ja oman parisuhteeseen liittyviä ongelmia. Ja en mä tiedä. Munahaukat on munahaukkoja. Voin niin paljon muuta sanoa. Mitä siinä? Varmaan nyt se on aika hyvin loppukaneetti. Ei, kun sitten vielä, voisi kommentoida sitä, kun siitä on ollut tosi paljon tai nousi kohu, kun toi Maria Veitola-ohjelma, niin ne kävi siellä Teemu Selänteen kotona, ja sitten se Sirpa Selänne, sitä niinku, siitähän nousi kohu, kun se sanoi, että naisten pitäisi, jos ne tekee lapsia, niin pitäisi jäädä kotiin hoitamaan niitä. Niin suomalaiset feministinaiset suuttu siitä ihan hirveästi. Ja mä oon kyllä ihan samaa mieltä Sirpa Selänteen kanssa, että paljon enemmän pitäisi olla niin kuin kotiäitä ja lisääntyä, kun nyt on tullut myös niitä huolestuttavia lukuja, kuinka pahasti on suomalaisten syntyvyys taas vähentynyt. Että se on ennätysalhaisissa lukemissa. Niin todellakin, että olisi ihan mahtavaa, että yhä enemmän niin kuin suosittaisi ja niin kuin sitä vaihtoehtoa, että naiset jäisi kotiin ja tekisi paljon lapsia ja jäisi sinne hoitamaan. Että sehän olisi se paras tilanne. Että ehkä semmoista niin kuin kannattaisi alkaa tukemaan ja suosimaan tässä meidän yhteiskunnassa. Mitä mieltä te olette? Ottaako Tommi ensimmäisen vuoden? Ei mulla ole tähän oikein nyt. Mä olin vähän niin kuin kahden vaiheella tuon
Sirpa Selänhän tämä oli tämä teema. Joo, siis näin yleisesti ottaen, mä en ole minkään niin kuin erityisen machokulttuurin kannattaja. Mä niin kuin, sinällään niin kuin, en tykkää näistä perinteisistä sukupuolirooleista. Siis mun mielestä kuka tahansa vapaasti niin valitessaan on tehnyt oikean valinnan, mutta se, että tämmöinen niin kuin hyvin ehdoton niin kuin tämä Selänen nyt antoi, että naisten pitäisi jäädä kotiin, niin se voi olla helppoa sanoa ihmisellä, jonka perheen taloudellinen hyvinvointi ei ole kiinni siitä, että kaksi ihmistä käy palkkatöissä. Mutta sitten taas, niin kuin, että kyllä mä Sirpan näkemystä kunnioita siinä mielessä, että he on tehneet oman valintansa ja he ovat siihen tyytyväisiä, niin en mä nyt voi oikein heidänkään perheen asioita näin ulkopuolisena sen isommin kritisoida. Niin. Niin, mun mielestä se oli aika tarpeeton kohu, että nythän niin kuin on koko Selänteen perhettä on joutunut aikamoisen vihamielisen lynkkaamisen kohteeksi, kun on ollut sillä Teemulla on ollut niitä Trump-positiivisia kommentteja ja nyt tämä Sirpan kotiäiti-kommentti, että kyllä näkyy sille ihmisten todelliset karvat, että nyt sitten vihataan niin paljon näitä Selänteitä. Niin, no ne niin kuin kommentit ja ne tavallaan ne reaktiot noihinkin juttuihin niin täysin ylimitoitettuja, että Selänteelle soviteltiin sitä Totenko-flakkia jo päähän sen Trumpin onnittelun jälkeen ja Sirpa Selänne veettiin niin kuin Kölialta moneen otteeseen. Että varmaan palataan taas siihen keskustelukulttuuriin, että siitä huolimatta, että Sirpa Selänteen ulosanti oli mun mielestä huono ja sen mielipide sinällä ihan typerä, niin olisi sitten ansainnut jonkinlaisen järkevän analyysin ja niin kuin asiallisen kritiikin sen sijaan, että kaikki heiluttaa käsiä ja huutaa niin kuin idioottia, misogyni, foobikko, mitä näitä nyt oikeasti on. Joo. Mutta hei, onko teillä vielä jotain kommentteja ja kysymyksiä meille, että me voidaan käydä läpi nyt nämä chattipalstan jutut ja täällä kommentoida niitä? Että kysykääpä niitä hetki, mä käyn ihan puoli minuuttia pois tästä, suokaa mulle anteeksi. Joo, mä vedän tämän alkuun ja katson. Mitäs täällä on? Joo, siis pahoitellaan, että meillä ei ikinä ollut näin pahoja teknisiä ongelmia. Että meillä oli kyllä kaikki valmiina, mutta sitten jonkun ongelman vuoksi, että se eka lähetys, niin se ei tullut livenä, tai se ei tullut YouTubeen ennen kuin vasta, kun me oltiin pysäytetty se koko lähetys. Että onneksi se alkuosa on tuolla nähtävissä, että jotka jaksaa käydä katsomassa sen ja sitten lopulta saatiin tämän käytin kunnolla ja katsotaan mitä kommentteja. Joo. Eli vieraammehän on Tere Sammallahti kokoomuksesta. Hän on tosi ensimmäisessä videopätkissä tosi myös se Tere Sammallahden esittely, missä hän esittelee itsensä. Että jos kiinnostaa, niin käy katsoa sen. Ja totta kai Tere Sammallahden omat YouTube-videot löytyy. Täältä YouTubesta kirjoittaa vaan hakuun Tere Sammallahti, niin tulee tosi hyviä videopätkiä moninaisista aiheista. Kuten Tere sanoikin, että hän on alojen erityisasiantuntija, niin sillä mandaatilla mennään. Tuliko meillä vielä tuolta? Titan Blitz kysyy, että onko hyvä asia, että kaikki naiset alkaisivat kotiäidäksi ja puolet väestöstä olisi pois työmarkkinoilta, joko te kävitte? No mun mielestä se on aika tärkeää työtä, se lasten kasvattaminen. Ja niin. Niin mä en tiedä oikein, että siis tuo on sinällään niin kuin validi pointti kyllä, mutta no, niin kauan kun se on yksilöiden oma valinta, niin voiko siihen kauheasti sanoa? Onko se sitten huono, että jos kaikki suomalaiset naiset päättäisi, että he tekevät vähintään kaksi lasta ja hoitaa molemmat itse vähintään 3-vuotiaaksi, niin
minkälainen katastrofi se sitten loppujen lopuksi olisi tälle maalle? Pitäisikö sille asialle tehdä jotakin? Tarvitseeko keskushallinnon ohjata naisten tekemiä itsenäisiä päätöksiä? Saattaisi se taloudellisesti olla iso isku, mutta mun mielestä sitä ei silti tarvitse lähteä keskusohjaamaan eikä kenenkään päätä taivuttelemaan keskushallinnon toimesta. Niin, meillä on tämmöinen globaali ongelma, että näissä kaikista köyhimmissä maissa niin syntyvyys on nousussa. Ja sitten niin joka vuosi porukka tekee entistä vähemmän lapsia. Tavallaan niin kuin tämmöinen sivistys jostain syystä luo sellaisen tuori, missä tehdään paljon vähemmän lapsia. Mutta taas jos siis Suomessa, niin jos täällä joku tekee vaikka 12 penikkaa, niin sitten voidaan olla varmoja, että se on joku lestadiolainen tai muu konservatiivinen perhe kyseessä silloin. Että peruskouluttautuneet ateistit tekee tosi vähän. Ovat globaalisti mietitty, että just se ryhmä, kenen pitäisi ehkä eniten tehdä niitä. Eikä tosiaan just jotenkin random afrikkalaisen pikkukylän puolet lapsista kuolee niin kuin nälkään ennen kuin ne täyttää edes 10 vuotta. Niin sitten ei tavallaan mitään, niin kuin, sinne mitään järkeä. Mutta ei voi myöskään niin kuin, lähteä ratkaisemaan mitenkään silleen, että tulee joku diktaattori ja pakottaa niin kuin, naiset tuu synnyttämään ja kasvattamaan. Mitä selvinkin se koulutus ja muu tarttuisi niin kuin muualle maailmaan ja syntyvyys laskisi kaikkialla, eikä sille, että se laskee pelkästään sivistysvaltioissa. Mä yritin, tässä on anteeksi, tuolla on vissiin kysymys mulle, että mä kävin tätä kissaa metästämässä tuolta, mutta ei, kun toinen haluaisi olla siellä saamalla. Moi, kisulipää, se on kyllä ihan. Meillä on kaikilla kolmella kissoja. No niin. Niin. Hei, Jussukka, mikä sen nimi on? Jussukka 93 kysyy, että millä perusteella valitsit kokoomuksen, miksi he esimerkiksi liberaalipuolue? Mä myönnän tässä suhteessa olevani opportunisti ihan sen takia, että mulla ei ole aikaa perustaa uutta puoluetta, ikävä kyllä. Ei ole, niin kuin mä haluan, että liberaalipuolue menestyy. Mutta mä en vaan pysty tekemään sitä, ja musta tuntuu, niin tekemään sitä työtä niin paljon kuin se vaatisi. Ja musta tuntuu, että kokoomusta on, että kokoomus on helpompi kääntää sille liberaalille, arvo- ja markkinaliberaalille linjalle, mihin mä haluaisin niin suomalaisten puolueiden kääntyvän, kuin se, että polkaistaan tyhjästä uusi puolue ja yritetään saada siitä sitten valtavirtaa. Mutta mä niin täysin sydämin kyllä tuen niin liberaalipuolueen agendaa ja olin Kähärän Juhanin kanssa esimerkiksi jakamassa sitä viskiä tuolla viime eduskuntavaalien aikana Rinkkatorilla, että ei muuta kuin terveiset Juhanille ja pidetään lippu korkealla, tehdään yhteistyötä jatkossa, niin varmasti niin hyvää tulee. No, tässä tämä polkemalla kuuhun asti kysyy multa, että palle kello, mikä buuki, onko Jenni rakkauteen uskova, miksi leipä tippuu aina, voi puoli eellä lattialle, miksi suklaa värtää ruskeaksi, mikä on elämän tarkoitus, bla bla bla. En mä oikein tiedä, onko rakkauteen uskova, en ole ainakaan tällä hetkellä ikävä kyllä. Näihin muihin mä en kyllä osaa mitään vastauksia, koska mä en tiedä kaikkea. Ja katsotaan. Tämän ohjaajan Nait Samalan, vai mikä tämä on, niin hänen mukaansa, jos leipä putoaa väärinpäin, niin se tarkoittaa, että Lucifer on paikalla. Se on Devil-elokuvassa. Elokuvakohtaus ikinä. Leipä putoaa väärinpäin maahan. Aha, tällä on jossain piru. Joo, sivu huomio. Ai monta lasta mulla on. Ei mulla ole yhtään lasta. Nyt kun mä oon semmoinen, että mä saarnaan, että muiden pitää tehdä paljon lapsia, mutta silleen, mä en ole semmoinen, että mä itse toteutan niitä. Hanno Korpio kysyi, että mitä sä Tere nyt loppujen lopuksi kannatat? Loppujen lopuksi arvo- ja markkinaliberaaleja ajatuksia. Tämä puoluejärjestelmä meillä on ikävä kyllä tämä systeemin luoma pakko. Et
että johonkin puolueeseen on käytännössä kuuluttava, jos aikoo tehdä poliittista vaikuttamistyötä valtakunnan tasolla. Mutta noin yleisesti ottaen, niin jos mä saisin elää semmoisessa todellisuudessa kuin mä haluaisin, niin Suomessa totta kai puoluetoiminta ei voi kieltää missään nimessä, mutta mä haluaisin, että meidän vaalijärjestelmää muutettaisiin niin, että kaikki vaalit olisi vaan niin kuin suoria henkilövaaleja, eikä laskettaisi mitään, ei, niin kuin suhteellinen vaalitapa poistettaisiin käytöstä, ja kuka tahansa, niin kuin vaalipiirit poistettaisiin, eli kuka tahansa suomalainen voi äänestää ketä tahansa suomalaista ehdokasta. Niin silloin me varmaan ajauduttaisiin lähemmäs semmoista ihannetta, missä myös nämä niin kuin arvo- ja markkinaliberaalit, klassisen liberaalin teemat pääsisi enemmän esille sen sijaan, että meidän on pakko kynyttää joko näissä niin sanotussa valtapuolueissa tai sitten yrittää perustaa omia uusia puolueita. Joo. Joo, mäkin olen sitä mieltä, että ehkä yrittää vaikuttaa näiden jo olemassa olevien isojen puolueiden kautta, että turhaa hajauttaa ääniä, kun hirveästi vaan puolueita koko ajan perustetaan. Jotenkin. Joo, näitä on perustettu siis ihan miljoona, niin kuin näitä ihan samanlaisia EU-kriittisiä, maahanmuuttokriittisiä puolueita on tullut niin kuin sieniä sateella, ja ne vaan niin kuin jakaa sitä pottia sitten keskenään. Niin kuin lähtökohta, että aina kun tulee joku niin sitten polkastaa uusi puolue käynti. Ei mulla ole esimerkiksi luottoa johonkin Väyrysen puolueeseen, mikä se oli se hänen puolueensa, että sillä on niin kuin mitään jakoja yhtikäs missään, että kyllä se on, vaikka sekin voi olla turhauttavaa koittaa kääntää jonkun puolueen suuntaa, niin on se silti paljon niin kuin realistisempi vaihtoehto kuin se, että lähtee perustamaan uutta puoluetta. Että kokoomuksessakin on mahdollista lähteä semmoiselle Lepomäki-Rydman-linjalle. Se saattaa viedä jonkun verran aikaa, mutta on se silti ihan mahdollinen skenaario. Samoin kun taas perussuomalaisissa me nuoremmat siellä toivotaan, että se lähtisi siihen nuivien linjalle, että tulee sitten ne vaalit, siis meidän omat puheenjohtajavaalit sitten kesällä, ja toivotaan, että siinä lähtisi taas se nuivaan suuntaan. Joo, se olisi ihan hyvä. Onko Tommin persukampanja myötätuulessa, ei hoitaako Jenni sen markkinointia? No en hoida, että en ole mikään niin kuin Tommin markkinointipäällikkö, että eiköhän Tommi hoida sen kampanjan ihan itse. Kuka? Mä oon pettynyt. No sori. Mitä mieltä? Syömään pizzaa pian. Joo, kohta, mutta oota, tässä nyt hirveän hyvin niin kuin porukka jaksaa meidän kyydissä. Mitä mieltä feministipuolueesta ja miten se tulee vaikuttamaan esim. Vihreisiin? No mä luulen, että se tulee hajauttamaan vihervasemmiston ääniä aika paljon. Aika, niin, se on aika musta hevonen. Siis henkilökohtaisesti olen tyytyväinen siihen, että feministipuolue tuli hyväksytyksi puoluerekisteriin ja heille onnea sinällään valitsemallaan tiellä, että kyllä suomalaiseen demokratiaan mahtuu puolueita ja mitä enemmän, niin oikeastaan melkeinpä sen parempi. Mutta varmaan kyllä mä nyt luulisin, että se leikkaa vihreitten ja ainakin vasemmistoliiton sitä niin kuin, tavallaan laita vasemmistolaista feministiporukkaa jonkin verran feministipuolueelle, mutta en mä usko, että ainakaan ensimmäisessä näissä kunnallisvaaleissa mitään merkittävää välttämättä tapahtuisi, mutta menee ja tiedä. Voihan feministipuolue yllättää aivan hyvin. Sitten tässä on tämmöinen, että miten Tere arvioi Lepomäkeläisen linjan mahdollisuuksia kokoomuksessa? Hyviksi. Se ei näkynyt viime PJ-vaalissa, ikävä kyllä. Mun mielestä Lepomäki oli paras vaihtoehto niissä. Mä kirjoitin Orposta jopa ehkä näin jälkikäteen sanottuna, niin ehkä pikkusen turhankin tiukka sana sen blogin silloin PJ-vaalien aikaa, mutta mua ihmetyttää kokoomuksessa ihan hirvittävän paljon se, että kun mä oon taas niinku ruvennut luomaan suhteita kokoomuslaisiin ja luomaan sitä verkostoa siellä, niin todella moni on sillä lepomäkiläisellä markkinaliberaalilla linjalla. Mä kuulen hirveästi puheenvuoroja niiden samojen asioiden puolesta, mistä mä pidän
puheenvuoroja, mutta silti se kaikki kuitenkin realisoituu siihen, että kokoomuslaiset äänestää tavallaan sitä broilerivaihtoehtoa, mikä mun mielestä on tosi surullista ja ikävää. Mutta mä en oikein tiedä, että miten ne ei realisoidu tavallaan ne sora-äänet ja ne äänenpainot sieltä kentältä niin kuin näihin päätöksiin. Mutta toisaalta mäkin elän omassa kuplassani, että maakunnat voi olla täynnä kokoomuslaisia, joiden mielestä Petteri Orpo oli hyvä ja näin varmasti siis onkin. Mutta pitää muistaa, että eihän Lepomäki saanut mitään niin kuin pientä marginaalista osuutta PJ-vaalissakaan, vaan se oli niin kuin merkittävästi isompi se Elinan potti kuin mitä alun perin aavisteltiin. Joten kyllä mä luulen, että kun mun kaltaisia, Elinan kaltaisia ihmisiä tulee enemmän niin kuin äänekkäästi, aktiivisesti mukaan politiikkaan, niin kyllä se kokoomuksenkin ruori siitä rupeaa pikkuhiljaa kääntymään. Joo, että sä oot aika positiivinen, koska mä oon just ajatellut, niin kuin, että mua taas yllätti, niin kuin, että mä ajattelin, niin kuin, että Lepomäellä olisi ollut niin kuin, paljon paremmat chanssit, koska mä oon itsekin semmoisessa jossain kuplassa, missä oli tosi paljon Lepomäen kannattajia, mutta sitten, niin, no hyvä, että sä oot ainakin positiivinen. Joo, ei ole, siis kyllähän tämä politiikka oikeasti, kyllä mä välillä mietin, että miksi mä käytän näin paljon aikaa tähän hommaan, mutta kyllä varmaan jonkinlainen masokisti musta sitten elää, kun musta tuntuu, että mikään muu harrastus ei kiinnosta läheskään niin paljon kuin tämä. Se on mielenkiintoinen juttu, koska tosi moni puhuu tuosta, että niitä periaatteessa ne niin kuin siis ei, kun siitä on kiinnostunut politiikasta, mutta ei haluaisi olla, koska se aina onnistuu masentamaan ja vituttamaan. Joo, siis tämä on semmoista jatkuvaa tunteiden vuoristorataa, että niin kuin joka toinen päivä mä oon aivan niin kuin innossa, että jes, että tästä tulee vielä hyvä. Ihmiset ymmärtää, että Suomen talous on kuralla ja ihmiset kohta tajuaa, että mitä näille asioille pitää tehdä. Ja sitten seuraavana päivänä tulee Antti Rinne, joka kertoo, että sopimusyhteiskunnasta on pidettävä kiinni, mikä on siis kapulakieltä sille, että mikään ei saa koskaan muuttua. Ja sitten Ville Niinistö tai Emma Kari Facebook-päivitys tulee mulla Facebook-feedissä vastaan, missä on taas tätä niin kuin, sykkää, pelottavaa oikeistoa, fasismia ja siis niin kuin, että välillä sitä hakkaa päätä niin kuin näppäimistä, että ei, miksi mä teen tätä itselle, että kuinka paljon aikaa mullakin jäisi tehdä kaikkia muita asioita, mitkä mua kiinnostaa, jos mä jättäisin vaan kaikki blogaamiset ja poliittisen aktiivisuuden pois, mutta kun ei Juman kautta osaa tehdä muutakaan. Joo, se on just se, niin kuin, että kun on kiinnostunut, niin se on silleen mullakin on välillä, niin kuin, että mä lopetan kaikkien poliittisten juttujen seuraamisen ja alan keskittyä vaan ihan muihin juttuihin, mutta ei sitä vaan niin kuin, pysty. Jotenkin sitä on vaan niin kuin, koukussa. Se on jotenkin, en mä tiedä. Se on koukuttavaa. Onko täällä nyt vielä jotain? Tommi lähti johonkin. Eikö se sinne pizza-hommiin? Musta tuntuu, että meillä jää yksi kysymys tuolta välistä. Jussukka 93 kysyi tuolla, että nuorena miehen on tullut vierestä katsottua, kun monella läheisellä alkaa mennä päihteiden kanssa lujaa. Miten alkoholi kautta päihdeongelmaiset saataisiin normaaliin yhteiskuntaan tehokkaammin takaisin? No nyt, jos mä pystyisin pasteemaan teille linkin, niin mä pasteisin omaan päihdepoliittisen kirjoitukseni, olisiko se ollut viime vuodelta vai 2015. Kuitenkin, siis tämä Portugalin malli on mun mielestä niin kuin ensimmäinen askel ainakin parempaan suuntaan, että jokaiselle päihdeongelmaiselle tarjottaisiin se hoito ja se lopetettaisiin se demonisointi ja se stigmatisointi, jossa niin kuin päihdeongelmaiset tai mitkä tahansa addiktit on aina jotakin niin kuin yhteiskunnan pahinta pohjasakkaa. Että mun mielestä ei, niin kuin, mä en tajua, että mikä järki addikteja on rangaista siitä sairauteen verrattavissa olevasta addiktiosta, niin kuin vankeus- tai sakkorangaistuksilla. Että ketä se parantaa? Että ennemminkin niin, että annetaan ihmisille vapaudet tehdä omalla kehollaan, mitä he haluavat, ja jos nämä ihmiset sitten ajautuu ongelmiin, niin sitten meidän täytyy tarjota hoitoa. Ja mulla on teoria siitä, että minkä takia
Suomessa on niin paljon alkoholismia. Ja se johtuu siitä, että Suomessa on niin tylsää. Se ei johdu, että täällä olisi asiat kurjasti, koska täällä on pääosin asiat aika hyvin. Se johtuu siitä, että täällä on niin tylsää ja täällä tapetaan ihmisten luovuus ja yksilöllisyys. Ja, niin, jos me saataisiin semmoinen muokattua tätä suomalaista kulttuuria semmoiseksi vähemmän. Silleen, niin kuin, että saisi tämän niin kuin, ehkä joillain niin kuin liberaalimmaksi, niin kuin silleen, kun ajattelee klassista liberaalismia nimenomaan, niin tähän saisi niin kuin jotain mielekkyyttä tähän elämään, ettei olisi niin yltiöpäisen turvattua ja tylsää elämää täällä Pohjoismaissa ylipäätänsäkin on mun mielestä aika tylsää. Ja mun mielestä se johtuu siitä, koska ihmiset turruttaa sitä tylsyyttään sitten kaikilla päihteillä. Mun teoria. Tämä teoria sanoo kyllä mitään. Ei tullut koskaan mieleen, että ryyppääminen johtuisi tylsyydestä niin kuin Suomessa. No siitä se pääosin johtuu, että kun täällä on, silleen, niin, kuin, täällä on niin se semmoista niin kuin mielenkiintotonta ja turvattua elämää. Niin. No kyllä mä näkisin, että Jennin analyysi niin kuin siinä mielessä on oikein. Että jos mietitään vaikka sitä kesälomien, se heinäkuun aikana, tietysti, kun sitten elokuun alussa ja heinäkuun lopussa alkaa porukkaa mennä taas katkolle kovaa vauhtia, niin meillä on mun mielestä varsinkin tuo meitä vanhempi sukupolvi, tai muutama vanhempi sukupolvi, niin aika monet on yksinäisiä. Ei ole välttämättä just sitä mielekästä tekemistä. Tulee kesäloma, ne kaverit löytyy sieltä lähibaarin terdeltä ja siinä sitten tiputellaan menemään 4 viikkoa putkeen, kun ne juttukaverit löytyy sieltä. Että tavallaan, niin kuin, että musta se tuntuu oudolta, koska mulla on kaikkia muita juttuja. Mä oon löytänyt omat addiktioni tästä tietokoneelta esimerkiksi. Mutta siis, että jollainhan se tylsyys, jollainhan se aika on tapettava ja toisilla ei ole mitään muuta, ei tule mieleen kuin tyyli, vaikka se kesäloma alkaa tai on ylimääräistä aikaa, että hei, kaljapullo auki ja tästä se lähtee. Niin. Mutta tietysti kaikki tämä niin kulminoituu varmasti siihen niin suureen työttömyyteen Suomessa. Ja just sen takia niin mun mielestä tästä työttömyydestä ei puhuta. Mun mielestä niin jostain maahanmuutosta esimerkiksi puhutaan aivan liikaa verrattuna siihen, kuinka paljon työmarkkinareformeista ja tämmöisestä oikeasti työllisyyteen vaikuttavista asioista pitäisi puhua. Joo. Et nyt aika niin kuin silleen, niin, mitäpä? Hannu Korpiaho kysyy, että missä vaiheessa Tere teet päätöksen, että hyväksyt partasi? on sitä vähän reilu vuosi aikaa. Ja ei se auta kuin hyväksyä itsensä semmoisena kuin on. Joo, täällä on, niin kuin, että mitä mieltä olette Tytti Tuppuraisen feministi? No eiköhän se ole sitä aika pitkälle sitä kolmannen aallon feminismiä, mitä nyt tässä ollaan vähän kritisoitu. Täytyy ihan heti googlata, koska onko tämä joku uusi juttu? SDPn joku. Eduskunnan feministit lyöttävät yhteen. Arno Kotro on kirjoittanut Tuppuraisen omituisesta feminismistä. Se on just näin. Arno Kotro muistaakseni myös oli sitä mieltä, että poikien huono pärjääminen koulussa johtuu siitä, että on koulujärjestelmään feministisiä ajatuksia. Ja se sitten on vieraannuttanut pojat koulusta. Tämmöistä se oli vissiin kirjoittanut joskus. Arno Kotro vaikuttaa, osa se mielipiteestä vaikuttaa just hyviltä ja osa taas on taas eri luokkaa. Sitä rakkaudeksi, se on ihan hyvä. Eli ilmeisesti Tytti Tuppurainen on siis julistanut itsensä feministiksi ja on osallisena tuossa eduskunnan feministiryhmä. Tuliko hänestä jopa sen puheenjohtaja tai jotain, mutta nyt tuossa Demarin peijivalia alla Tuppurainen oli kuitenkin kannattanut miesten
niin kuin, tai siis sukupuolen perusteella tehtävää asevelvollisuusvalintaa. Eli varmaan tähän nyt kysyjä sitten viittasi. Noin. Mun pitäisi ehkä tuonne kauppaan, niin jos haluatte jatkaa tällä keskustelua, niin... Ei, kun kyllä me ollaan lopettelemassa. Älä on nyt hätähousu. Kyllä mä varmaan vaikka täältä... No nyt ihan nopeasti, jos joku haluaa jotain äkkiä kysyä, niin vielä vikat. Ja sitten sanotaan heipä tältä illalta, että Tommi pääsee ostaa pizzaa. Mullakin maha kurni. Mä en tiedä, kuuluuko tähän mikrofoniin. Mä oon tämä setti aloitettu kumminkin kello 18, niin. Ihan hyvä rykäisyyntä. Teknisten vaikeuksia. Okei, no jos ei ole mitään kysymyksiä sen enempää, niin lopetellaan nyt tältä illalta. Ja ihan hyvät keskustelut tuli ja tosi hyvä vieras meillä. Paljon kiitos, Tere. Asiaa tuli. Mahtavaa, että pääsit tulemaan. Kiitos teille. Koitetaan ensi kerralla saada tekniikkapelit tää vähän paremmin, mutta oli äärimmäisen mielenkiintoinen keskustelu ja saa nähdä. Täytyy katsoa ajan kanssa tää haastattelu uudestaan ja miettiä, että mitä tuli puhuttua sitten ohi soutaan vahingossa lipsauteltua freudilaisittain, mutta oli erittäin mukava olla täällä. Kiitos teille kutsusta. Joo, ja kiitos kaikille yleisölle ja... Nähdään sitten seuraavien aiheiden parissa sitten taas ilmoitellaan, että koska pidetään showta. Ja hyvää iltaa kaikille. Joo, Loren, hyvää iltaa, pitää langat kuumina. Se on menoksi, sano Anni Elenoksi. Yes, kiitosta, moro.